Huhhuh. Tervetuloa ensimmäistä kertaa suoranakin Linnanahdet Talkshown pariin. Tai jos nyt et ole suorana linjoilla, niin tosiaan Podimossahan tämä jakso on aivan normaalisti, niin kuin jaksot 50 kertaa vuodessa. Ennen kuin pannaan tunnarit pyörimään, niin mä kerron, meillä on täällä mun studiolla siis kisavoittajia. Ne on tyyppejä, jotka osallistuivat aiemmin keväällä kisaan, kun me kysyttiin muistoja tämän ohjelman kolmevuotisesta historiasta. Niitä tuli mielettömät määrät, hienoja tarinoita. Me pystyttiin ottaa tänne parisenkymmentä henkilöä. Tuolla on vähän tarjoilua ja varmaan voidaan vilauttaa porukkaakin tässä lähetyksen aikana. Mutta ei muuta kuin tunnari pyörimään ja sen jälkeen Ile Uusi tulee tänne studioon. Aki Linnanahde Talk Show. mä oon ensimmäisen kerran tietysti noterannut sut radiotaajuuksilta. Joo. Mä, rupesin miettiä että onko siitä hemmetti 13 vu- ei, 8 vuotta, 7 vuotta, kun sä lopetit. Sanot mitä sanot, Aki, niin 20 vuotta sitten niin oli 80-luku. Niin. niin, se, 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 se musta tuntuu. Onko 7 vuotta nyt? Paljon 17 vai? 7. siis no joo, 2015 mä lopetin sen aamuhomman. 8. Silloin joo. Eli, eli, joku semmonen siinä on. Just näihin aikoihin varmaan joo. Okay. Päätin siitä hypätä suoraan hoitamaan mun keskimmäistä poikaa kotiin. Aina hyvä idea lopettaa työt seinään ja, ja sitten huomata jossain syyssateessa työnellessä rattaita ja miettiä syntejä syviä todessa Töydönlahdelle, että mitä sitä tulikaan tehtyä. Tuliko, semmoinen järki tuliko se järki? Tuliko fiilis? No ihan järjetö sellainen. Et se oli sinänsä hienoa, että mä oon aina miettinyt sitä jälkikäteen, että, et sehän on semmoinen paikka, mihin kaikki naiset joutuu elämässään, kun jättää työelämän ja, ja, ja tota yleensä. Mm -hmm. Ja, tota, ja sitten ja sit se tulevaisuus saattaa olla vähän pimeänä, että mitä, mitä rupeaa tekemään sen jälkeen. Niin mä oon aina jotenkin jälkikäteen fiilistellyt sitä, että mä koin sen, että ei vitsi, että pääseeköhän sitä enää sen jälkeen mihinkään. Ei. Löytyyköhän sitä mitään. Ja mitähän tämän jälkeen. Mut kaikki säästöt meni yhdeksäs kuukauden aikana, mutta sillä seurauksella, että tota, mä koen, että on ainakin paljon parempi fi fiilis lasten kanssa. Ja, ja mä tota, tota, mulla on aika hyvät välit mun keskimmäisen ja kaikki lapsi, että et siis tuli oltu aika paljon silloin niiden kanssa. Eli minkä ikäisiä nämä nyt oli sitten? No, nähän on nyt alkaa olla itseohjautuvi 10, 8 ja 6, mutta silloinhan hän oli siis kuusi kuukautta vanha. Et se Joo. oli ihan silleen, liiku, hands full niin sanotusti. Öö, liittyykö siihen mitään ammatillista juttua siis siinä mielessä, että tuntuuko, että jotenkin, että nyt tämä ei enää vaan kiinnosta tämä radio tai ehkä Yle tai jotain? No siis no se Yle oli pelattu aika läpi mun mielestä siinä kohtaa. Nykyään Yle on hyvin erilainen, että tekee kaikenlaista mielenkiintoista ja erilaista ja siellä pystyy tehdä erilaisia sopimuksia. Et me nähdään, että ne pystyy ilmeisesti tekemään vaikuttajamarkkinointia ja kaikkea muutakin, mutta silloinhan se oli hyvin preussimaista, että et saa tehdä tietynlaisia juontokeikkoja, et saa mennä tuonne, pitää olla tämä ja pitää olla täysin riippumaton ja näin poispäin sitten siinä kohtaa mulla oli vaan sellainen ää, ajatus vaan päässä, ja se ajatus oli se, että mitä jos maisin vaan niin hyvä kuin mun viimeisin keikka. Mm. Et mitä jos mä oikeasti pelaisin sitä, sitä sillä tasolla, sitä hommaa, niin ja millä te kaikki teitte niin tavallaan siellä kaupallisella puolella, että jos joku homma ei toimi, niin sitä ei jatketa missään nimessä. Mm. Et koska katsotaan, että mitä jää viivan alle. Niin siinä oli mun mielestä sellainen niin vielä vaikeampi peli, mitä pelata ja erilaisia mahdollisuuksia. Sitten se jotenkin sitä kautta. Ja sitten tietenkin, mä olin 35, ja mitä, en tiedä, mitä kaksikymppiset tekee 35-vuotiaana. Aivan. Sä olit... Sähän oot tehnyt Aamuradio itsekin, niin kyllä sä tiedät niin. sen, että... Ja mä kuuntelin sua tota, hyvinkin paljon silloin joskus aikoinaan, ja, tota, ja teillä oli ihan mieletön se meininki. Joo, Heikellä Jussi, kun tehtiin se. Joo. joo. Tota, Radio Aamu. Siis, ja edelleenkin kuuntelen Radio rokia Aamua. Tykkään heistä edelleen, mutta siis tota, Joo, mutta sehän on niinku, tietty aikakausi, minkä sitä tekee. Kun jengi ei sitä, että sehän on aivan sairaan rankka duuni. Niin. Vaikka, se, vaikka se, no ei sillä tavalla, että jos sä pakkaat makkaraa Atrian tehtaalla päivästä, on se, se monotoninen duuni, mutta se, että kun lähtee niinku rikkomaan remunia vuositolkulla, Kyllä. Niinku, se, se, ei terveydelle ole hyvästä kenellekään. Mä olen lukenut, että tämä nisäkäs ei pysty siirtämään remunia mihinkään. Että tätä ei pysty tavallaan muuttaa niin, että sä elät öisin ja, ja tota, oot vaan niinku, nukut päivisi. Niin. niin ei voi ilmeisesti tehdä. Niin, se, niin kyllä se, ja se on just se hetki siellä yössä sitten, kun se mm. katkee. Ö, tosiaan, kun sanoit, että sä pelasit Ylen läpi, niin, niin jotenkin just sellainen fiilis mullakin oli, ja usein kun TV-kanavilla esimerkiksi on se, että aina samat kasvot on samoilla kanavilla, mm. mutta kyllähän Yle on hyvin vahvasti myös sellainen. Eli jos sä oot oh. siinä Ylen niin sanotussa ykköskorissa, niin sit hommaa riittää, ja sulla todellakin riitti, että sä olit Joo live-tapahtumia juontamassa no. telkkarissa, ja teit monenlaisia juttuja. Joo, siinä niin. oli umk ja kävin siellä Riossa tota, urheilunkin puolella ja, ja, tota, sitä oli hauska nähdä, koska mä olin nähnyt toistaiseksi sitä musiikkipuolta ja, tota, pakko sanoa, että niinku urheilutoimittajat on kyllä ihan hyviä bailaamaan siinä, missä niinku muusikatkin. Se, se, oli, hieno reissu kaiken kaikkiaan. Mutta... Ja ajat on kuitenkin siistiytynyt On, joku totta verran. kai ne on nykyään. Niin se on vanhan liiton. Joo, siis mun Faihan on kuitenkin ollut alalla, niin muistaakseni meni kolme viikkoa ennen sopeutumaan. On... Jo, joskus aikoina, että se oli niinku hyvinkin paljon enemmän budjettia lähtee maailmalle tekemään kisoja. Se on eräs niin... eräs tota, tunnettu ruutukas, voisko sanoa, että siis ihan oikeasti kun SM-hiihtoja lähdettiin tekemään, ei tarvinnut mennä Rioon asti, okay. niin, niin siinä oli niinku pari päivää silleen, että pystyi ihan rauhassa <laughs> no, niin sanotusti. No niin. Mainitsit sun Fajan, hän on siis, ja nyt todella voi käyttää tätä termiä, legendaarinen ohjaaja, hmm. Kalevi Kilu uusi vuosi. Hän on mies, joka on ollut itse asiassa rakentamassa. Mulla on aina välillä paha taipumus, että mä alan vieraalle hehkuttaa hänen vapaijaansa. Mä oon <laughs> okay. tehnyt Niina Kuustoselle ja monelle hyvä. muulle, mutta nyt sä joudut ottaa tämän vastaan. Se on itse asiassa hehkuttanut sua, koska hän siis usein, aina kun mä sanoin, mä kerron, Kilu. Kilu sanoi, että mä olin tullut tekemään tätä, niin sä oot tehnyt sen siis, kun mä oon aina miettinyt, että, että kellä ihmisellä on ollut niin pahin päivä maailmassa, niin muistaakseni se oli joku Frank Borman tai joku oli siis amerikkalainen astronautti, muistaakseni olisiko se ollut Apollo joku lento ja, ja tota, ne kiersi kuun sillä lennolla ja se oli vatsataudissa ja se on painottomassa tilassa. <laughs> niin, tota, mä mä oon usein miettinyt sitä, että se on varmaan ollut ihan hirveä <laughs> olla vatsataudissa painottomassa tilassa ja odottaa vaan sen, sitä, että pääsee takaisin kohti maata, mutta sä oot siis ollut, tota, jäänyt isälleni mieleen siitä, että oli joku koris peli, joo. ja sulla oli vatsatauti, ja kukaan ei huomannut mitään. Sä, saat oot tsempannut sen koko pelin ja kaikki haastikset ja kaikki läpi. Mä, mä en tiedä, onko se hieno <coughs> Se on hieno. <coughs> mä en tiedä. Saat olla joku, en muista mikä peli, joo. joo. Mutta Tota, siis sun faijasta sen verran, hän on siis tota, kun puhutaan, että suomalaisella suomalaisilla urheilutelevisioinnilla on oikeasti tänä päivänäkin kova maine maailmalla. Mm. Eli esimerkin tasolla, kun vaikka kesäolympialaisten avajaiskuvaa tulee sieltä stadionilta, urheilijat saapuu sinne ja muuta, mm. niin on suomalaiset tyypit, jotka on siellä jopa kuvaamassa osittain, Joo. mutta ennen kaikkea ohjaamassa. Joo. Ja sun faija oli käsittääkseni se joka niin kuin loi loisen historian... Ja sitten tuli Tapani Parmo. On hän, häntä ennen oli vielä Raimo Pilts. Ai Pilts on vielä joo, ennen. Joo, ja sitten sit, se tavallaan sit, siitä tuli semmoinen, niin kuin, että sehän on semmoinen kisalli oppipoika tyyppinen juttu, että sit sitä monikameraohjausta sillä tasolla tavallaan otetaan aina yksi tai kaksi, jota ruvetaan opettaa ja kouluttaa siihen. Koska se on aika melkoista, että sun pitää tietää että mitä siinä tapahtuu jossain kisassa. Tai jos ampumahiidos lähtee 200 kisaa, niin ensinnäkin sun pitäisi tietää, että ketä 15 kuvaat. Et siinä on niin tällaisia kaikkia ongelmia. Niillä on itse asiassa joku kerho, että jos, jos, sä oot joutunut siihen kerhoon, että sä et ole koskaan kuvannut sitä, joka voittaa sen kisan, <coughs> niin <coughs> joutuu tehdä jotain tai jotain muuta. Mutta se vastuu on siis niin mieletön, että katsot sä nyt sitten Kiinassa tai Brasiliassa tai Yhdysvalloissa tai Suomessa vaikka olympialaisten avajaisia. Mm. se on ollut uusi Uusivuori, kun napsauttaa kakkoskameraan nyt. Joo. Ja sitten tietenkin eri maat valitsee siitä fiidistä, mutta se on se kansainvälinen fiidi, mitä ne teki. Mikä tarkoitti sitä, että se matkusti aika paljon. Niin. Ja silloin kun mä olin pieni, tota, mä muistan ensimmäistä kertaa se taas Meksikon kisoissa 86. Fudikset. Ja, tota, ja tota, sitten sieltä niin kuin, Lahdessa se teki tota, hiihtoja ensimmäistä kertaa. 89. Niin, ja sitten siitä eteenpäin. Ja sitten olikin Barcelona. Mä, mä muistan tavallaan mun, mun Fajan menemiset ja ne kesät, kun me oltiin mun erikaa kahdestaan. niin. Tutta, niin aika hyvin sitten siitä eteenpäin, koska hän reissasi siis aika paljon sit. Niin, tuossa on kaksi puolta. Toisaalta tietysti Faija pois himasta paljon, no. mutta samaan aikaan, niin kyllähän varmaan Ilellä oli sitten viimeisen päälle kisalippikset. Ja no maan. ei, kun si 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 siinähän on siis tämä legendaarinen tarina. Siis, koska on olemassa y ainoastaan yksi tota, urheilija, joka on maailman paras urheilija kaikista lajeista, ja sehän on Michael Jordan. No se on just näin. Hands down. Ja kaikki, jotka väittää jotain LeBron James ja kaikkea muuta, niin Go to school. <laughs> Kyllä. Tota, äh, mut joo, mä oon sitä mieltä. Äh, mut siis mulla oli pitkä aikaa siis ollut haaveena Michael Jordanin pelipaita. 92 Barcelona kisat, The Dream Team. Ja tota, Fajalla oli aika pitkä pois se tuli sisään. Tota, pitkä reissun jälkeen ja sitten tota, mä, mä oon siinä niin odottanut häntä kotia aika pitkään. Tota, sitten hän sanoi, että siellä olisi ollut Michael Jordanin pelipaita. Oisit sä halunnut? Wow! Ei ole todella. Mä odotin just sitä joo, hetkeä. Ei ole. Sä juokset ei ole. sieltä. Ja tää näitä. Et, et, on tässä tapahtunut sattunut kaikenlaista. Mutta siis totta kai hän on siis viettänyt aika pitkiä aikoja pimeässä kopissa vaan niin kuin leikkaus. Niin erilaisia asioita, mutta että näin tämä menee. Mutta kyllä mä niin kuin, näistä asioista mä oon oppinut, että niin kuin, omille lapsille näin ei ehkä tehdä. Mä itse asiassa yhden Atlantikon Marinin tai just tuosta vähän aikaa mm -hmm. Mutta tietyllä tapaa toi vertautuu johonkin tasavallan presidentin duunin, että niitä on yksi tyyppi valtakunnassa. Joo. Niin sun joo, faija oli joo. yksi ainoa, että jonkun faija on leipuri ja joku joo. on autokuski joo. ja joku on myyntimies, niin sun faija oli the man. Joo, ja siis ja se teki joo hiihtoja paljon ja sitten noita avajaisia Atlantan seohja se olikin hurja reissu ilmeisesti ainakin juontajilla. Se, se oli joo, mä en kuullut jälkikäteen, että siellä on tapahtunut kaikenlaista. Ja sitten siellä oli vielä Atlanta kaikki pommituksetkin ja kaikki. Et tota, et se oli siinä mielessä aika kova, kova hässäkkä siinä mielessä. Mutta et, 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 sitä, sitä, se teki. Oli se vielä siis Riossa, me oltiin samaan aikaan. Siellä oli semmoinen, ne kutsui sitä Jurassic Parkiksi. Semmoinen, missä on tota vanhoja tekijöitä, jotka tavallaan katsoo sitä fiidiä antaa niinku vinkkejä, että miten kannattaisi tehdä. Et ne on niinku laaduntarkkailina. laadun Joo. vielä. Tota, kyllä se olisi varmaan mennyt vähän, vähän lisääkin, mutta sitten ikä alkaa painaa ja siinä vaiheessa, on ehkä parempi katsoa, Joo. jos Ja sitten hän teki vielä näitä Suomen lähetyksiä. Tämä tarina, minkä sä kerroit vatsataudista, niin se on jotain 2008 niin, jo, joo, jotain, joo, jotain niin... tällaisia vuosia. Joo. Tätä, ota, äh, luuletko sä, että sun valintaan olla kotona, kun lapset on pieniä, vaikutti se, että tietysti sun isä ei ollut? Äh, varmasti. Äh, ja sitten sit mulla on usein siis mä mietin että et mä tein kyllä tosi tietoisen valinnan siinä, että tota, et vaikka se on siinä mielessä vanhemmuus on mage great equalizer, vähän niin kuin Coca-Cola, Andy Warhol sana joskus aikana, niin, niin siis se, että se on yhtä vaikeat kaikille. Mm. Niin sitten tota, kyllä mä silloin jo varmaan tein sen päätöksen, että, että nyt ollaan vähän enemmän, enemmän niin noissa jutuissa ja harrastuksissa ja kaikissa muissa. Mutta sitten taas toisaalta, niin mikä mä oon jossittelemaan, ajat oli erilaisia ja sitten mulla on nyt sellainen duuni, että se on välillä pahdata ihan täysin, ettei muokkaa silloin kotona näe, kun me tehdään jotain tuotantoa, mutta sitten sit sen jälkeen niin mä pyrin olemaan mukana. Niin Et, toi on asia, semmoinen. mitä monesti miettii, kun pystyy hahmottamaan niitä. Sä oot yksi suosituimpia TV-juontajia ja mä pystyn suunnilleen hahmottamaan, että minkälainen se kuvausaikataulu esimerkiksi on, kun jotain vaikka mask Singeria tehdään. Mm, niin sä olit mukana silloin, kun me tehtiin sitä ihan ekaa kertaa. Se on muuten yksi erikoisemmista kokemuksista. Käydäänkö läpi se? Käydään vaan. Siis koska siinä, siinä ei mitään järkeä siinä ohjelmassa. Tämä on muuten hauska tarina. Joo. Eli, eli Mask Singer, uusi valtavan iso formaatti, mm. oli tullut Suomeen. Joo. Ja, tuota, mä, mä silleen suht kuitenkin tarkkaan aina vähän katon, mihin ohjelmiin menkin vieraaksi, Joo. mutta se kuulosti tosi kiinnostavalta, uusi iso ohjelma. Joo. Ja tuota, mulle kerrottiin sitten, että sä juonnat ja sitten siellä on nämä tuomarit. Joo. Tai miksi heitä kutsutut Etsivät. Joo. No. Sitten se on eka kuvauspäivä. Ja sehän on aina vähän niin kuin virhe mennä yhtään mihinkään tuotantoon vieraaksi ekana kuvauspäivänä, koska siellä on aina kaos. Niin on. Tuotannosta riippumatta. Mä tuun ekana kuvauspäivänä lämpiön sinne, missä esiintyjät on ja muuta, niin mulle sanotaan, että mä oon väärässä huoneessa. koska jengi luuli, että mä oon joku niistä örkeistä. niin, tuli sanoa mulle, että mitä sä täällä teet? Sitten mä vähän, että tulevat mitä sä täällä teet? No tulin kuin pyydettiin. totta kai. Ja, ja sitten, okei, kuka Koska ei ilmi, kukaan että... tiennyt vielä, mitä siellä pitää tehdä. Siis ei kukaan ei. tiennyt. Joo. Ja sitten mä oon siellä etsivien joukossa, siellä oli aina se vieras. Joo. Ja se on itse asiassa ihan eka kuvaus, niin kuin jakso mikä tehtiin. Joo. Ja, ja tota, tosiaan niin kuin mä en hahmottanut koko sen niin kuin nauhoituksen aikana, että pitääkö mun olla hauska vai oikeasti arvata vai mitä mun pitää tehdä. Joo. Ei kellään ollut varmaan tietoa siinä vaiheessa. Ja mä ajattelin, että... Joko tässä tulee ihan siis, että nyt mä oon, täs tulee joku ihan järjetön hitti. Joo. Tai sitten tämä on niinku kaikkien aikojen sekavin TV-ohjelma. siitä tuli ihan valtava hitti my myös Suomessa. Joo, siis, mä olin siis silloin kun me pyydettiin siihen, niin siis mä ajattelin ihan saman tavalla. Tämä Tä on typerintä periaatteessa, mitä mä oon koskaan kuullut. Tämä voi olla tosi hyvä juttu, tai tosi huono juttu. että et, et, et Ihmiset laulaa pukuja sisällä. Ja, niin. se, mutta et se, mutta se tässä ajassa, niin kuin, missä eletään aika mustavalkoisessa maailmassa, ja, ja tota, ihmiset on näin, jotenkin ajattelee niin kuin hyvin niin kuin voimakkaasti erilaisista asioista, niin mun mielestä me tarvitaan sitä, että me mietitään, että kuka on se, Ja sitten ylipäätään se, että se on se, mistä keskustelen kaikkein eniten Joo. kadulla, koska siis se on kuitenkin lapsiperheisiin leikkaa aika isosti. Että tuota Tämä just perheet yhdessä Edet. kokoontuu. Mm. Tulee sellainen niin kuin yhteisökokemus, että kaikki voi katsoa sitä ja miettiä vaan veikata äänen perusteella jotain juttuja. Sitten kun me tiedetään liikaa ihmisistä, se on se ongelma mm. ylipäätään, että sä tiedät, milloin Lady Gaga käy hammaslääkäristä yli. Et se, et niin. se, se tekee siitä joku insta tai jotain muuta, niin sitten tavallaan vieläkin takaisin toiseen suuntaan. Että, että otetaankin vähän asioita pois ja pidetään salaisuuksia, niin se on jotenkin tuntuu kiehtovalta. Tai ainakin silloin, silloin tuntuu. Joo, ja siis onneksi olkoon ohjelman menestyksestä juontajallakin ja. on siinä iso, iso merkitys tietysti. Ää, nyt monta tuotantokautta? Nyt kesälläkö on taas no, kuvattu? On, joo, nyt on tehty viides tuotantokausi. Että tota, et se on siinä mielessä että aletaan olla ja aika tota, pitkälläkin sen kanssa. Tai siis se on, se on nyt valmis ja sitten editissä tällä hetkellä. Että en ole nähnyt mitään valmistavia, mutta ilmeisesti aika hyvä tuli taas. Miten se tota... Nehän on siis ihan poskettomat myöskin, se on joku poikkeuksellinen tuotanto myös siinä mielessä, että siellä ollaan oikeasti tarkkoja, että ihmiset eivät kohtaa toisiaan. Joo. Ja se vaatii siis tunteen valmistelun mennä niihin pukuihin ja muuhun. Niin, miten ne, miltä se sun silmiin näyttäytyy se kaikki salamyhkäisyys? No, mehän ollaan yhdessä huoneessa niiden etsivien kanssa ja sitten me ei saa poistua sieltä. Me tullaan ainoastaan lavalle tekemään se ja sitten me, mennään, me viedään taas pois ja sitten harjoittelut kaikki tapahtuu jossain muualla. Ja sitten siellä on jopa niin tarkkaa, menty, että nämä hahmothan ei tiedä toisistaan. Että siellä saattaa olla hyviä Jeet. ystäviä keskenään ilman, että tietää. Sieltä on otettu nettiyhteydet pois, koska jos sä avaat puhelimen, niin sä saat nähdä, että täällä on jonkun niminen iPhone, että, että sä löydät. Ah, täällä on tämäkin mukana, niin ne kaikki otettiin veke Joo. jossain vaiheessa. Mutta sitten se on just tuolla esimerkiksi totta kaikki äidit on digannut siitä, kun ne on, yhdessä, ne on tavallaan sellissä. Joo. Ja sitten sinne tulee catering ja ruoka ja näin poispäin, mutta se olla ihan rauhassa koko ajan. et, et <laughs> jos, jos lähtee hahmoksi, niin se on semmoinen ihan hyvä hermoloma. M miten se hahmo ollaan sitten käytännössä? Eli ne sitten tietysti jo alkuvuodesta alkaa niitä lauluja tehdä, eikö niin Joo, jotenkin? Ja kyllä niitä autellaan näin. Pitkän, pitkällä syklillä. Joo, siis kummallisin tapaaminen mulla on ikinä on siis, mähän fanitin siis suunnattomasti siis Timo Jutilaa. Joo. Koska 95 Never Forget ja niin kuin 31 ja tuuletukset ja kun se kaatuu ja sitten se koko matka, mä olin vastasi, niitä autoita, sitten se oli lähellä ja, ja, tota, ja, näin kun ne avoautot tuli ja surullisen kuuluisat avoautot, koska ne ilmeisesti tuhoutui sillä reissulla aika voimakkaasti, kun täällä oli ihmiset ottamassa tuoreita maailmanmestareita vastaan. Ja, ja sano sen verran, että Juti ja Sakuhan oli ykkösautossa. Niin oli. Sitten oli Jere ja Ai, Ville. Hyvissä muista. Kyllä oon... Ai vitsi. Joo, jere jere ja Ville oli seuraava. Juti <laughs> ja Saku oli ykkösautossa. <laughs> ja, <laughs> Eli sä oot ollut siellä kanssa. <laughs> Kyllä mä olin Hyvä. Kanssa. Ja, tuota... ja Eppu Salminen, sehän löytyy YouTubesta. Ja sitten siinä oli sellainen tilanne, että kun siis Mörkö on, niin Mörkö Anttila, mutta siis tämä Mörkö-hahmo oli myös Maskedissa, ja, joka sitten paljastui Timo Jutila. Mä en ole koskaan tavannut Timo Jutilaa. Ja mulla annettiin niin sakset käteen, että hei, nyt on sellainen tilanne, että mörkö pitää paljastaa tässä nyt, että, sun pitää niin mennä tuonne puun sisään ja leikkaa sieltä ne kaksi hihnaa pois, että me saadaan laskettua se puku alas. Joo. Sitten mä oon silleen, että okei, ja mä en, mä en tiedä kuka hän on, koska ei muistaakseni etsivistäkään kukaan keksinyt sitä, ja Mä menin niin Timo Jutilan haarojen välistä saksien kanssa sinne puvun sisälle. Ja se on semmoinen iso puku näin. Ja tota, sit siellä puvun sisällä ihan niin kuin Timo olisi synnyttämässä mua, ja jos sallit. Mä oon saksien kanssa tälle meidän katseet kohtaan siellä puvun semmoisen. Timo Jutila. Missä vaiheessa tajusit, että <coughs> se on Timo Jutila? <coughs> Sitten joo, joo. Sit se vaan sanoi, että joo, tämä pitää leikkaa, katsotaan, että sinun pitää saada näin. Mutta se oli niinku mun ensikohtaaminen Tivo Jutilan kanssa. Aika, Et aika siellä, hieno, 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 hieno. Mutta siis se, se on just näin sekavaa se toiminta on siinä. siellä tapahtuu kaikenlaista toimitusta ja hauskaa koko ajan. Miten se tuota, yksittäinen ohjelma voi vaikuttaa yllättävän isostikin elämään? Äh, niin kun Mask Singer on kuitenkin ohjelma, jonka siis nimenomaan isoa katsojakunta on lapset. Mm. Niin onko se niin, että kun sä kuljet koulu ohi, niin... Joo. Ne lapset tunnistaa sut, koska se on just se ohjelma, mitä lapsetkin Joo, ja ne paljon. kysyy, että milloin se tulee taas. Joo. Ja, ja, ja mutta, se, mut se, mut se, mikä siinä on hauskaa, että mun tytär oli päiväkodissa, ja sitten aina isänpäiväksi tekee semmoisen kortin, ja siinä kysellään, että, et niinku, mitä, mistä isi tykkää, ja niinku, mikä on isin ammatti. Joo. <laughs> niin että mun tytär oli kirjoittanut siihen, että hän paljastaa eläimiä. <laughs> Silleen, <että laughs> okay. mä paljastan eläimiä. Tässä, tässä. Täs, täs. Joo. Tässä on tämä. Joo. Se on se mun ammatti. Aika hienoa. Musta se on niin hieno, että hän on nähnyt sen niin näin. Joo. Että, tota, mä mä oon eläinten paljastaja. Se on, se on tärkeä tehtävä. Ja on, on. Tässä vaiheessa kerron TikTok-katsojille, että tämä on siis Aki Linnanahde talk show Live. Tämä pyörii myös äh, monikameratuotantona Kyllä. parhaillaan. Nyt mä en tässä pysty muistamaan ulkoista linkkiä, mutta sen YouTube-kanavan kautta löytyy suoraan se linkki, mistä pääsee katsomaan tätä liveä. Mä otetaan myös äh, kysymyksiä vielä tähän suoraan lähetykseen. niin studio, todenmukaisesti. Studioyleisö täällä tekee. Eikö se Mäskedissäkin ole niin, että studioyleisöhän siellä sitten Joo, äänestää? ja siis ei ole mikään homma sille, että, tota, että olisi joku konklaavi jossain vielä ja päättää sitten todenmukaiset niin. äänet, vaan ihan se, mitä ne itse päättää, mistä ne tykkää eniten, niin saa, saa päättää. Ja sen mukaan mennään. Näin se vaan valitettavasti on. Hei, tota niin, niistä kuvausaikatauluista vielä, niin tämä on se asia, mitä mä olen monesti miettinyt, että, että, kun te teette molemmat vaimosi Marjan kanssa mm. samaa työtä, ja, ja totta kai asiat pystyy järjestelemään, mutta tota, onks, niinku, kuinka usein tilanne, että on vaan tuotannot päällekkäin? On, on. Koska tehän on ette, ollut. se on niin hurjaa kuin se onkin, mutta jos uusi vuori tarvitaan juontamaan sinne lauteille, mm. niin sun on oltava siellä. Joo, pakko olla siellä. Ei, siis, siitä, siitä ei sinänsä pääse pois. Mutta joo, on niitä välillä. Ja sitten se on vähän semmoinen, mutta onneksi meillä on tota, loistava luottohenkilö Nelli Ilman, jota me, me ei tulta toimetjarkkuja Nellille. Totta mutta joo, siis hän on siis upea tyyppi, joka, joka on hoitanut siskonsa kolmea poikaa ja pärjää kolmen kanssa ja tota, keksi niille kaikkea. Siis se on ihan maaginen hahmo. Tota, saattaa olla joskus silleen vaan, että hei, onko näillä uikkari tossa, että mä vien ne uimaan. Mut, no, joo, on. Että ne on siellä. Ja ja tota, mutta hän on siis usein, meillä asuu sit sen aikaa, jos, jos on tällaisia päällekkäisyyksiä. Mutta aika hyvin on mennyt lomittain toistaiseksi. Okay. Et silloin mä muistan joskus, kun totta Maria oli ttk niin on tullut niin pitki, pidempiä pätkiä. Ja, ja sit jos joku sairastuu siinä välissä, niin sitten se niinku korttitalo rupeaa niinku vahvasti. Mutta sitten taas toisaalta sitä se on. Toi on aina musta tosi hienoa, että, että teillä on useampi kolme pientä lasta mm? ja, ja, silti pystyy niin kuin molemmat tekemään sitä hommaa. Ja toi on varmaan just semmoinen, että niin nykyään se just se yhteispeli monesti toimiikin paremmin, mutta sehän vaatii aika saumaton yhteispeliä. Joo, Onks se, joku jääkaappi ovesi, joku lukujärjestys? On siis semmoinen Exceli käytös koko ajan. Tietysti, Onko? Kun sitä ei tietenkään, mutta jos mä, mä osaisin käyttää sitä, niin varmaan olisi. Mutta et, siis mä yritän muistaa kaverisynttärit ja kuka hakee sen lahjan ja sitten mistä mä haen sen, että mä voin paketoida se siellä valmiiksi, että mun ei tarvitse tästä enää himassa. Sitten on nämä treenit ja tuolla peli tuolla ja tuolla täällä. Ja niin. kyllä se siis on ihan jäätävää. Siis, että yleensä aina sunnuntaisi pitää käydä läpi, että mitä tapahtuu tulevana viikkona. Et, Teillä te on joku siis... semmoinen yhdessä kokoonnutaan. Ja... No pakkohan se on, mutta sitten niin, siinä on, myöskin usein tapahtuu näitä, että joku unohtaa sanoa jostain, että ai niin, että tässä <laughs> olisi vielä tällainen juttu. Että tota... Joku unohtaa sanoa, <laughs> niin. tässä on <laughs> niin. hirveän monta vaihtoehtoa, jos <laughs> niin. itse sulkoista. Tästä. Niin, niin. <laughs> et, et, tota mutta sitä se on toisaalta. Mutta mä aina miettinyt se vähän niin, että et jos mä tekisin näitä hommia ja tota, mä olisin juontokeikoilla ympäri Suomea ja mä tulisin aina johonkin kaksioon itsekseni, mm -hmm. vaikka Kalliossa takaisin. Niin mä en tiedä siis, että semmoinen niinku keikkailu, kun tässä tää liittyy paljon keikkailua myöskin tähän ammattiin, niin, niin olisi se aika silleen, mun, mun, mielestä elämä pitää rakentaa kokonaisvaltaisesti jotenkin ja mm -hmm. siinä pitää olla ne erilaiset vaiheet. Mm. Mä jotenkin ikinä, ihan samalla tavalla kuin mä huomasin silloin yläksessä joskus aikoina, että mä en enää 35-vuotiaana pysty niinku kertomaan, mitä 20-vuotiaat haluaa. Niin. <laughs> niin, totta, niin. mun mielestä pitää mennä silloin aina jotenkin vähän eteenpäin ja tehdä jotain semmoisia asioita, mitkä kuuluu siihen ikään Niin ja ne on sitten tietynlaisia vaiheita kuitenkin ihmisen elämässä. Niin. Ja tällä mä selitän mun moottoripyöräintoa tällä hetkellä. <laughs> mä huomasin. <laughs> huomasin. Siellä oli tota noin niin vähän moottoripyörää oli tota noin niin alla. Eli mikäs, onko siis aina jos joku... mulla on siis omaa. Siis no, mitä jässä... luulet kauanko kestää? No ei, kun ihan hirveä kuumehan tässä on päällä, mutta, mut tässä jäs, on mulle just kaveri selitti, että, että tässä jäs pitäisi ajaa silleen, että niin kuin perse on eteenpäin, eikä taaksepäin. <suhilja> <suhilja> et tässä, tässä, mitä mä tällä hetkellä koeajan, niin, <suhilja> niin tota, persusta ehkä vähän liikaa taaksepäin vielä. Et se pitäisi olla vielä vähän, vähän enemmän. Taaksepäin. Ai niin kuin, että se on se kyykky... Niin, et, on, se on vähän, no, mutta sehän on aika pystyasento näin, mutta ehkä vielä enemmän. Joo. Et, että se olisi lungimpi. Mutta pitäisikö sinulla sitten hommaa sivuvaunu, sen eikö ole se <tuhun> tyylikäs, lapset menee siinä. <tuhun> ja... <tuhun> tähän siinä on justiinsa. Että, no, niin kuin sanoit tuosta aikataulusta äsken, niin se piti olla, että tässä piti olla lomia tänä kesänä, mutta Maria on aika vankkaasti kuvauksissa tämän, kesän aikana. Niin, tota, niin mulla on se pyörä, mutta sitten nyt niin kauan aikaa, kun on ollut erilaisia leirejä noilla lapsilla, niin mä pystyn päivissä vähän käydä ajelemassa, mutta heti kun se loppuu niin ne on kaikki niin. himassa ja mun pitää olla kolmen ihmisen ohjelmatoimisto, niin, niin. mitäpä luulet, <laughs> että pääseekö sen ajelemaan. Ja mun on siis pakko vahvistaa, kun sattumalta suht lähekkään täällä Helsingissä asutaan, Joo, et ei ole ihan yksi tai kaksi kertaa kun sut näkee Jaa. jonkun teidän lapsen kanssa Jaa. käppäilemästä milloin mitäkin. Mä muistan, että kerran oli sellainen kohtaaminen, että mä olin luvannut mun tyttärelle, että nyt mennään hiihtämään. Okei, niin ja me niin oltiin niin, niin kuin sä huomasit, mä en ole kauhean hyvä, me oltiin siinä takana räpiköimässä, ja juuri silloin sä kävelet varmaan teidän jonkun lapsista Jaa. kanssa sitten jostain iltapäiväkerhosta. Niin Todennäköisesti. Siinä, siinä mä lykin menemään, mutta siis halusin vaan sanoa, että, että tota ihan vilpittömästi monta kertaa nähnyt, että sä todella teet näin, kun sä Joo, joo, On myös niitäkin vanhempia ehkä, jotka niinku silloin tällä someen laittaa sitä, että täällä taas yhdessä touhutaan, mutta <laughs> niin. sitten todellisuus tai muuta. Niin, mut et, ei. Mitä nyt kukakin, mutta kyllä se joo, siis sitähän se on pakko tehdä. Ja siis on noissa harrastuksissa, onneksi lätkää mä en osaa. Joo. Et, et, sitä mä en pystyisi valmentaa, vaikka niinku, ehkä huoltajana mä pystyisin olemaan. Mutta et, et jalkapallossa mä oon ollut mukanakin. Mitä sä oot siis tehnyt? Et mä, mä ja vedän niitä rasteja ja kaikkea muuta. Nyt viimeisimpänä mä oon käynyt suurta taistoa Helsingissä siitä, että kumi, kumirouhe on nyt se suuri paha, joka halutaan poistaa. Ja Marja Veitola itse asiassa nauro kippurassa mulle, kun hän on kuitenkin tämmöinen aktiivinen ihminen, joka ottaa voimakkaasti kantaa asioihin ja, ja on, on pienemmän puolella ja sanoo, mitä ajattelee ja näin. Niin, mä en ole kauheasti tehnyt sitä elämässä, mutta sit mä oon niinku alkanut kumirouheen puolesta jalkapallokentillä. Ai niin siis, Joo, siis kaikille teille, jotka ette tiedä, niin siis... Öö, tota, on olemassa siis kumirouhetta <laughs> Tämä kiinnostaa varmaan ihan sikamaa. Mua, mua, kiinnostaa. No mutta siis tekonurmi, se tarvii kumirouhetta, että se liukuu ja käyttäytyy nurmikon tavoin. Se ei jäädy talvella. Se on mustaa. Se on mustaa, mutta siinä on raskas metalle ja se on tehty siis autorenkaista ja kaikki, mutta siitä pitää päästä eroon periaatteessa. Mutta kun siihen ei ole olemassa mitään korvaa vai nyt ne laitettu tuonne yhdelle kentälle tota puurouhetta ja sitten tuohon toiseen hiekkarouhetta, mutta se hiekkarouhe on semmoinen, että jos laitat sinne verkkarit ja se jää, se ikuisiksi ajoiksi, se ei lähde pois missään. Eli se on käytännössä entiset housut siellä yhdellä, yhdellä dyykkauksella tyyli. Joo. Ja sitten puurouhe jäätyy talvisi, eli se ei pidä sitä kenttää auki. No se, kata... se ei, sitten se on ihan turhaa. No se ei, kato kun se on biologiatunnilla, se opetettiin, että puussa on 50-60 prosenttia vettä. Sit siitä voisi periaatteessa päätellä, että miten se käyttäytyy talvella. Ilmeisesti ei, mutta sit sitä hehkutettiin tuolla sosiaalisessa mediassa, että kyllä on hienoa. Se on, sehän on siis semmoinen hieno arvo, koska meillä tämä semmoisessa maailmassa, missä mennään koko ajan vihreämpään ja vihreämpään suuntaan, mikä, niin kuin, mikä mihin pitääkin. Kyllä. Mutta se, että, et sitä hehkutettiin tavallaan valmiina ratkaisuna, että nyt tämä on niinku hoidettu että wait a second, <laughs> ei tämä toimi vielä, tätä pitää kehitellä vielä. Koska monet vanhemmathan siis ei dikkaa just siitä, että sitä kumirohetta tulee sitten varusteiden Joo. mukana sinne kotiin, ja sitten se niin kodinhoitohuone on täynnä Joo. tai pyykkikone. Joo, eikun mun ainoa pointti oli siinä siis silleen, että minkä takia mä väänsin siitä, siitä tota asiasta, asiasta. eli mä oon niinku, periaatteessa niinku kumirohja Martin Luther King. Totta, <laughs> mut se, totta, ei, missä sä oot vääntänyt? No, siis torilla puheita? No, jota, eikä, <laughs> mun I, laittaa, have I have a dream. <laughs> en mä tiedä, mikä on mutta se, totta, <laughs> mut, <laughs> mut se totta, pitäisi jotenkin sille säästää mun mielestä, tai rakentaa kaukalla, että sitä ei, ei, ei kulkeudu luontoon. Ja, niin. tota, ja, mä rupesin jauhaamaan. mä yleensä mitään tällaisia asioita somessa, koska mua naurattaa lähinnä kaikki tämmöinen, että mä rupesin tekemään tätä ja sitten Marja Veitola oli huomannut sen ja se oli se, että mitä ihmettä sä paasa. Joo. <coughs> <coughs> somessa silleen. hänellä on kuitenkin seksuaalivähemmistöt ja kaikki <tos> <tos> siis äh, ihan oikeat aiheet, äijäpaaset. Kyllä mä niinku selkeästi on 42, ne niin. niin paljon kipinää siitä. No, nyt, nyt kun tavallaan nostit esiin, niin kyllä mäkin muistan itse asiassa nyt ihan taannoin, mutta taisi Vappu Pimien päivityksessä, jossa oli keskustelu tota, noista pyöräteistä ja. Helsingin Esplanoilla. Niin kyllä se mun mielestä sielläkin Joo, oli. kyllä mä siitäkin siis silleen joo. Joo. En mä siis, no sekin on vähän silleen, että mihin nyt kukakin haluaa rakentaa. Mä oon enemmän sekä että kuin joko tai, niin kuin kaikessa. Mä en, mä en, Sama uska. juttu. Mä Mitä vanhemmaksi tulee sitä enemmän. Niin. Et mä jotenkin en usko, siis mun mielestä semmoiseen nuoruuteen ja semmoiseen liittyykin, se pitääkin olla sellainen mustavalkoinen, tämä on näin ja autot pois keskustasta. Mm. Mut sitten se ideologia näkyy aina mun mielestä siinä, että jos mä sanon esimerkiksi, aloin keskustella tästä kumirauheesta, <laughs> niin, tota, niin sitten se vastaväiteargumentti on se, että no, pitääkö sitä jalkapalloa pelaa talvisi. Joo. Kun mun mielestä se ei ole niinku tavallaan se kysymys siitä, vaan me lähdetään siitä, että sitä pelataan talvisi, mutta mikä se ratkaisu on, jotta me ratkaistaan se, se niin, että se toimii. Niin. Toi kysymys, pitääkö sitä jalkapalloa pelaa talvisin, niin tietysti helppo vastata, että ei tietenkään, jos nyt ollaan ihan niin. tarkkoja, niin eihän sitä pidä. Ja se on, niin kun... Mitä ihmisen pitää tehdä? Niin, tai se, sekin on huono argumentti, jos ei, että tarvitsi espalaa ja autolla. Joo, juuri näin. Siellä asuu ihmisiä. Mm. Jonkun pitää ehkä kuljettaa jotain mukana. Mm. Tai että jos mä sanon vaikka että argumentiksi, että, että mäkin tarvin auton sen takia, että on, on mökkiä ja lasten harrastuksia, lätkäkassi on aika vaikea lähteä sporalla viemään niin busseilla noin. Niin sitten sit se aasta argumentti, mutta pitääkö harrastaa niin paljon? Pitääkö harrastaa just lätkää? Kyllä. Mut se ei ole se argumentti, vaan silleen, että miten ihmiset pystyy tavallaan tekemään niitä asioita, mitä ne haluaa tehdä. Tai, tai mitä niiden lapset haluaa tehdä vaikka. Sitten se tuli siihen, että pitääkö sun laittaa se, pikkukuni sinne lätkä, Mä sanoin, en mä ole laittanut sitä sinne lätkään. se itse keksi, että se haluaa harrastaa. Niin ja tässä on tämä, että, <laughs> niin. tuota, että ju, juuri näin. Niin. Mutta nyt kun sulla on kokemusta siis selkeästi jalkapallon puolelta Joo. ja jääkiekon puolelta, mun omat kokemukset rajoittuu kuitenkin jo nyt sitten 15 vuoden taakse. Niin, mä en ole enää ihan tässä päivässä, mutta mikä on tänä päivänä meininki? Eh, huomaatko lajeissa eroja ja nyt esimerkiksi lajikulttuureissa tai ehkä vanhemmissa siellä kentän tai kaukalon laidalla. Onko lätkässä ja putiksessa sun mielestä eroa? No on niissä siis, siis sille, että tota, kyllä se on mun mielestä tosi voimakkaasti. Se riippuu tietysti varmaan joukkoista, mutta tuossa tota, aika voimakas se semmoinen, että ruvetaan jakaa tasoihin, mikä on toisaalta ihan ok, koska ihmisten pitää treenata omalla tasolla. Mutta sitten mä, mä, oon vähän sitä mieltä, että kukaan ei voi tietää, kenestä 8 tai vuotiaasta tulee. Totta mm. kai ne saattaa olla niinku tällä hetkellä hyvin, mutta viidessä vuodessa saattaa tulla aika paljon tapahtuu väliin, jos katsoo omaa elämää, niin siellä on aika paljon ollut, jotkut on kiinnostunut tytöistä tai mm. poista mopoista tai mistä tahansa siinä välissä. Että, tota, et koko ajan se menee mun mielestä nuoremmaksi ja nuoremmaksi ja vakavammaksi ja vakavammaksi. Et sit lätkässä, niin, niin tota, se mä ainakin huomannut, että en tiedä, onko se sitten vaan tossa joukkoissa, mutta siinä huudetaan paljon vähemmän. Se on, se, on, se, on, enemmän semmoista, että sanotaan, että polvi jäähä ja nyt tehdään näin. Mut se johtuu varmaan siitä, että jäähallis kaikuu niin paljon. Niin. Ah, siis, siis valmentajat en, ei, huutaa enä, vähän? En, ei, ne huuda ollenkaan lätkässä. Ainakaan, ainakaan tuolta, tota, no mulla on kokemusta IFK-organisaatiosta. Niin, niin totta kai, ja sekin on sitten, että varmaan eri seuroissa, eri joukkueissa niin. eri käytäntöä. On siellä sellaisia old school-tyyppejäkin vielä aina välillä, kun on ollut pelimatkoja, niin näkee joku, joku huutaa kurkku suorana. Joo. Niin näin, totta kai semmoistakin löytyy vielä. Mutta mä luulen, että se on tuo niin toi Rive ja, ja tota Jalonen ja, ja nämä, jotka toisen sellaisen tavallaan niinku keskustelevamman valmennustyyli ja semmoisen, niin missä, missä oikeasti ruvetaan niin miettimään, että mikä on oikea ratkaisu. Ja niin kuin, et, et annetaan, luotetaan pelaajia paljon enemmän sen, sen, sijaan, että se on sellainen autoritäärinen. Niin, se, se, on, se on niin jotenkin tullut myös tuohon junioripuolelle, että ruvetaan niinku katsoa vähän iisimmin. Niin, et saako se parhaan irti siitä valmennettavasta sen pelon kautta vai mm. sen, että sillä on hyvä luottavainen niin. fiilis. Kyllä mua on muut kertaa naurattanut. Mä oon ollut siis hyvin keskinkertainen jalkapallon pelaaja, mutta mä nyt oon kuitenkin sitä harrastanut. Niin niin jossain, mitähän me nyt ollaan oltu vanhoja 13-14-vuotiaita poikia, niin meillä oli semmoinen koutsi, joka kun tehtiin sisätreeneissä vatsalihaksi, niin se käveli kaikkien <coughs> vatsojen päällä. <coughs> <Lasten> ja me, <coughs> ja me <ei tos> <oltu>. Mietin näitä <coughs> otsikoita. Niin, niin ja toi just. <coughs> ja, ja, ja tot... <coughs> niin. käveli lasten päältä. Ja sitten kun me tämmöinen kyläjoukkue Nurmijärveltä, niin, niin, siellä oli niinku kaikenlaisia lapsia, että ei suinkaan kaikki nyt ollut mitään niinku ihan huippuja. <coughs> Mutta mut otan kiinni tohon, mitä sanoit, että 89 vanhana ei näe kenestä. Mä oon ymmärtänyt, että ihan aidosti ja oikeesti ei kenestäkään pysty sanomaan ei, varmuudella. Ei. Et joku Jari Litmanen oli tarinoiden mukaan huippuhyvä lätkässäkin junnuna ja totta niin. kai jalkapallos, mutta on siellä paljon muitakin. On, Et siis ei se sillä lailla siinä erotu on. vielä. Tai joku voi taas olla, mä niin, muistan yhden kaverin, joka oli tosi nopea. Niin se teki jossain ikäluokassa ihan hirveästi maaleja, kun se vaan juoksi. Just näin. Ja sitten yhtäkkiä, kun tuli murrosikä ja kömpelyys vähän mukaan, niin, niin. Lähti ja Sitten sit, kun Fudiksessa niin kun tiedät, niin siinä on eri asia, pelaa 5 vastaan 5 kuin 8 vastaan 8. Et yhtäkkiä, kun sit kentästä tulee isompi, niin ne, joilla on juoksuvoimaa, niin yhtäkkiä ne rupeaa erottua sieltä. Et yes. Sen sijaan, että sä pyö, pienessä tilassa pystyt pyörittämään palloa hyvin. Mutta nämä on näitä, mitä nyt kukakin voi. Ja sitten sit mun mielestä, mä en ole lähtenyt silleen hurahtamaan siihen hommaan, että mä jotenkin maagisesti edelleen fiilistelen sellaisia juttuja, että mä olin ohjelmassa tai peliä, mun oli maalissa ja sitten mä yritin ohjata siellä silleen, että et, et, ei periaatteessa saisi, kun niiden pitäisi tehdä omat ratkaisut. Mä että laida kautta, laida kautta, syötä laitaa, niin kuin jotain tämän tyyppistä. Syötä laitaa, syötä laitaa. Jotain. Ei saisi sanoa, koska ne pitäisi itse tajua, mutta et, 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 se, ei, vaan potkaisi sitä se, suoraan mm. siihen vastusta. Ja tota, sit se tilanne meni ohi, niin me tulee siihen sivurajalle. Mä olisin, mitä sä teet, mitä sä teet, miksi, et, me maaliin. Maali. Sä huusit syömään sä huusit syömään. Aat, <coughs> te... ei, kun ei. Syötä. Joo. Tiedätkö <coughs> se että tältä tällä tasolla oltiin joskus kuusivuotiaana. Että et musta se on jotenkin hienoa. Niin. Et, niin. ja, ja, sit, ja just ne hetket, kun helikopteri menee sit jalkapallokentän yli ja ne kaikki jää. Joo. kaikki ja. lopettaa pelaamisen. Joo. Et, et se häviää siitä jossain vaiheessa, mutta se on mun mielestä kaikkein maagisiikin. Joku saattaa tehdä jotain hiekkaa. Joo, just näin. Kumirouheesta. Joo, jo, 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 että jees. Mä Kumirouhen mies. Hei, mä TikTok-katsojille. Me saadaan myös TikTokin kautta itse että jos joku haluaa heittää Ilelle kyssäreitä tai miksei mullekin, niin pistäkää siihen TikTokkiin vaan tulemaan niitä, niin tuolta Heini tuo niitä sitten tuossa noin 10 minuutin kuluttua. Otetaan livekyssäreitä. Mä vielä tuosta sun oma siis liikuntataustaa kyselen, että sanoit, että lätkä ei niin ole se juttu, niin onko se junnuna pelannut futista nimenomaan? Ja no siis mä aloitin, silloin oli Töölö ja, ja Kannelmäen HJK oli Mä pelasin Töölö HJKs vähän aikaa, mutta sitten kyllä koris oli se mun juttu. Että mun Joo, Mä oon ja kaikki pelas korista ja sitten mä pelasin Topos korista. Just en ollut kauhean hyvä. Mä sain yhden niin palkinnon elämässä ja se oli lupaava. Joo. Mutta se, mut se, se, oli sellainen pieni pystymys lukee lupaava. Mutta mut ei mitään sen kummempaa. Ehkä vieläkin lunastamatta. Mutta mut tota, joo, se, se oli niin kuin se, mistä mä tykkäsin okay. paljon. Ja sitten tota, sen jälkeen enemmän musiikkia ja kaikkea muuta. Ja, ja tota, mut et, Mutta et, kyllä mä oon seurannut siis kaikki nämä ja kannattanut Tanskaa EMS-kavoissa. Ja, ja tota, 92 Sa- niin, just näin. Mutta ajattelen nyt, että se oli niin, että, että sun piti vaan valita joku valtio, joka oli niinku lähellä Suomea. Mm. Kun se sukupolvi ja unelma ei ollut vielä toteutunut. Ja siellä oli jotenkin se ruligaaneista puhuttiin. Silloin oli ilosia kannattajia. siinä oli tietysti jotain Joo. niitä brittifutiksen Joo. katsimo, katsomokahinoita. Eli se oli joku vastavoimakin ehkä siinä. mutta se oli jotenkin maagista mun mielestä. Että et, se et jotenkin Tanska ja Hollantia. Ja... Niin kuin näin poispäin, mutta että että miten pitkälle se on tullut siitä, että sun tarvii, että sä voit kannattaa omaa maata niin. kisoissa, niin on se nyt ihan järjettä. On hiä. se mieletön juttu. Mä näin itse Paulus Arajuurta ja mä kysyin sitä, siltä, että, et haittaako sua se, että se on kuitenkin sukupolven unelma niin ja ihmiset on odottanut koko ikänsä, että pääsee em niin haittaako niin sua vierestä ja nyt, niin nyt jengi on silleen, että no niin, nyt pitäisi päästä EM-kisoihin. Mm. Ja nyt se niinku itse että ei, kun noin se just pitää ollakin. Niin, Jota, että että odotetaan. Niin, nyt odotetaan se, että nyt tämän pitäisi niinku tapahtua taas. Mm. No sä kun sieltä ei ruohonjuuritasolta, vaan kumirouhetasolta <coughs> tarkkaile tätä juniori jalkapalloa, <coughs> niin tämä nyt on suppeotanta. Mutta mit, mitä sun oma arvio on, että tehdäänkö asioita oikein? Tuleeko sieltä... Varmaa. Siis en, en, mistä minä tiedän toisaalta, ja mä oon ammattilainen tuossa suhteessa, että... Et, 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 äh. Mä luulen, että se on kyllä kuitenkin loppujen lopuksi, tai siis mä olen sellainen, että mä uskon siihen, että jos joku ihminen itse päättää ryhtyä tekemään jotain niin kuin voimakkaasti ja itse oma motivaatio ja ne sellaiset pihapelit, joista puhutaan paljon, että onko se kuolemassa ja näin, ja, että mitä enemmän viettää aikaa siellä kentällä. Ja kun se oli ennen vähän niin helpompaa että sä menit vaan sen kentälle, teit läksyt siinä ja sitten alettiin pelaamaan. Olisiko se Sipilän kanssa keskustellut, kun hän on kuitenkin nostanut Panteri tota, pystiä ilmoa Lahden Namikassa, niin miten se tapahtui. No se oli vaan sitä, että meni kouluja, jälkeen, se Lahden porukka meni yhdelle kentälle pelaamaan kolme tuntia päivässä. Niin. Ja sitten sen lisäksi sulla on treenit. Niin. Miten teillä nyt noin nuorimmat, niin Miten paljon ne siis liikkuu vapaa-ajalla tai tekee tällaista? No siis tosi ja Helsingin keskustassa käytännössä. Joo, niin mutta on iso. kentät vieressä, mikä on tosi hyvä, koska sitten mennä, mä heitän ne aina välillä sinne. Että et kyllähän mä nyt tota, pyrin säätelemään tota Fortnite-boomia hyvin voimakkaasti, mutta sitten skuuttaus on tullut siihen kehiin ja on jalkapalloa ja lätkää ja sählyä. mahdollisimman monipuolista vaan, en, en mä, silleen, sitä mieltä, että pitäisi olla vain jotain tiettyä yhtä. Kun mikään tiede ei tavallaan tue sitä, että pitäisi pelata No Pallata, ei todella. Läpkeä. Skuuttaus on muuten kova vauhtia menossa olympialajiksi. Onko näin? On. Aika kova. Niin onkin. Ehkä me ruvetaan satsa siihen. No, no sanotaan <laughs> näin, olemme lähempänä olympialaisia skuuttaajina kuin, esimerkiksi. <laughs> Mutta <laughs> onko se silleen, että siellä on Pikana niin arvostajia, arvostajia, <laughs> et, et jos sinä ja minä ruvettaisiin treenaa pari kuukautta, niin päästäisikö me niin. <laughs> skuuttiin? Olisi no, hieno tarjoa. <laughs> <laughs> mä oon aina monesti miettinyt, että ehkä niinku talvi talviolympialaiset talvi ja kelkkailu, että olisiko <laughs> se, <laughs> se niin kuin helpoimmin tavoitettavissa. Tai sanotaan näin, että jos sä oot olympialaisissa ja niin. sä oot sen kelkkajengin kolmas jävä. Yeah. Mä väitän, että mä voisin olympiakisossa mennä baariin ja sanoa jollekin mimmillä, että hei mä oon muuten mm. Suomen maajoukkueessa kelkkajengissä kolmas jävä. Ei kukaan tiedä, että mikä sen pointti on, sen, jos siinä on se ohjaaja eka ja sit siellä on ilmeisesti joku jarruttaa. Sitä pitää jarruttaa vai pitääkö? Mä en, mä en suoraan sanottuna tiedä, mitä tiedä. siinä tapahtuu. Ja, ja, siis, ja mä tiedän, ymmärrän, että sinäkin niin Sitten siinä on yhteispaino siinä kelkas, muistaakseni. Et se on niinku, mä joskus sitä tutkin, että ne saisi painaa vaan 80 kiloa. Joo. Eli, eli et siinä on joku tietty paino, minkä painosi tyyppejä saa olla ja sitten ne menee siihen kelkkaan. Mutta mikä se funktio on se kolmannen tyyppi esimerkiksi? Mä voin liputtaa siis itteri sitten tässä kohtaa <coughs> niin, jo kelkas ulos, niin se. tulee painot vastaan. Ei, mä vaan tiedä, mutta musta se on maaginen laji siis, sille, et, et. Onhan se. niin, ja siis talviolympialaiset yl, ylipäätään, koska siinähän vähän niin kuin liuutetaan erilaisia asioita jäällä. <coughs> se <on> niinku sille, <coughs> kurling tietysti, boomi. <coughs> buumi. Niin. Oliko se 2006, ku, koko Suomi seikos? Kyllä. Tota, äh, sanoit, että rajoitat Fortnite-meininki, niin mitäs palasit, niin kuin, mitä sä käytännössä rajoitat? No, kun siis? siinä on just se ongelmahan niin kuin tässä hommassa se, että, että Kyllä mekin pelattiin Commodore 64 todennäköisesti, mutta kun se ei ole teht, rakennettu niin koukutettavaksi kuitenkaan. Ja mä esimerkiksi itse huomaan itsestäni, että ne on niin makeita ja siistejä juttuja, kun ne skidit juttelee keskenään ja suunnittelee. Totta kai ne ratkaisee myös no. ongelmia ja kaikkea muuta ja siis samalla, mutta et en mä tiedä silleen lopettaa itse sitä hommaa. Et kyllä mä sitä säätelen jonkun verran. Miten se sä käytännössä säätelet? No tönnä? sit se on pelipäivä. Onko Esimerkiksi... se silleen, että kundit, hei, nyt peli poikki. Joo, ja sitten sit mulla on pelipäivä, jolla saa, jolla saa rajoittamattomasti tästä, mutta se tarkoittaa sitä, että se on ainoastaan, jos homma toimii. Joo. Et sit jos perusasiat ei toimi, mulla on neljä perusasiaa, mistä mä en tingi. Mitä ne no? on? Syöminen, pukeminen, peseytyminen, nukkumaan meneminen. Joo. Noin neljä. Mistä Just noin. mä en, mä lähtiinkin. että silloin et kun joku al... rupeaa ruokapöydässä. Jo, kautta, ei ei mä vaan ruokapöydässä ja siis totta kai mä huudan niitä 80 000 kertaa syömään, koska ei ei ne niinku tuu sieltä niin nopeasti, mutta siis jotenkin, että mä pyrin, että, et se, että, ne tulee silloin, kun on ruokapöydässä, koska en mä voi keiteröidä kolme lasta silloin, kun niitä ei huvittaa syödä. <laughs> niin. syödä. Niin sit totta kai mun pitää pitää tollasesta kiinni. Mites muuten tällainen, kun teillä on tonikaisia lapsi, niin Perheissä on erilaisia käytäntöjä siinä, että jos teillä on lapsia kylässä, Joo. niin onko sun mielestä ok, että vieras lapsi tulee vaikka jääkaapille Tuo, ottaa kaiken. mehu? Ei vai mua. onko se silleen, että hänen pitää ensin kysyä? Tästä on vähän eri käytäntöjä. Onko? Ei. On, on. Siis, Jossain perheessä onko se on enemmän ok. että... että sä haluat, se No sanotaan näin, että mun lapsuudessa on itse asiassa semmoinen, että mun kybidikysy... mummo, jo. Mä asuin mummon kanssa. Jo. Tai siis asuin mun vanhemmatkin meillä, <laughs> mutta mä oon niinku aika lailla mummon kasvattu hän oli vanhan kansan ihminen, niin siksi mä en osaa keittiössä mitään tehdä. Että siinä ei, ylipäätään ei saanut mennä kukaan. Joo, eikö se oli jo, ja se oli valtakunta. okei, okay, joo. Juuri näin, että vanhan liiton ihminen hän tekee siellä ja lapset vähän niin kuin pois jaloista. Niin ei meillä kyllä ollut silleen, että mun kaveri, tai jos joku erehty, niin kyllä mä veikkaan, että mun mummo tuli kipakka. Joo, joo, joo. En mä aina miettinyt tota. Yleensä ne, kyllä ne tulee kysymään multa aina. Niin. Se, näin. Mutta se, se, mitä mä oon jotenkin halunnut, mikä oli jotenkin, mä en tiedä, mikä, 80 luvussa oli, mutta, mutta se oli jotenkin tosi, että lapsia selkeästi pidettiin ulkona. Että se oli tosi harvinaista, että mä olisin ollut jonkun luona leikkimässä. Hmm. Että ainakin siinä meidän pihapiirissä, Pajamäessä, missä mä asuin, niin, niin, tota, niin, koko ajan oltiin siellä metsiköissä ja ulkona ja leikkimässä näin. Ja sitten jos sä joskus pääsit jonkun luonin niin sisälle, niin se oli aika iso juttu tavallaan. Toi niin ehkä enimmäksi. Mutta nyt mä oon yrittänyt jotenkin, mulla on sellainen ajatus, että jos ne pääsee meille sisään, niin sit ne voi olla teininäkin meillä ja... Niin. Ja tota, ne ei hajota paikkoja niin pahasti, kun mä lähden mökille Marjan kanssa, niin ne tuo ihan kaikkea. Niin. niin se on. Et se on niin näin. Niin se on. Että ei viitti, Et se on kuitenkin se kiva ile, joka päästi meidät tänne pelaa forttia. Niin. <laughs> ei viitti ihan pistää niinku. Niin. niin, että teillähän on mökki, että te olette paljon mökillä Joo. tarkin pyritte. No nyt Marja ja varmaan sitten kesällä ihan hirveästi no ei, siellä ei, aikaa vietä. Nyt mä oon siellä ja tota itekseen noiden kanssa, ja mä just mietin tällaisia kaikkia asioita, että kolme ruokaa päivässä, että se on vähän niin kuin, saada niin kuin joku kesäleiri lapsille. että, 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 että mutta, se on? Onko se siis, niin kuin jä, rannalla? Se on rannalla, joo. Ja, tota, siellä ei ole kauheasti sisätilaa, että se oli, me ostettiin se 2016 70, just siitä syystä, että ei ollut tulossa mitään tuommoista sukumökkihommaa. Mä olin aina vuokramökeillä lapsena. Joo. Ja se oli ihan kivaa, mutta sitten Honda Civicillä ajaminen Nilsiään. <laughs> se, se ei se ole sellainen niin ajokokemus, mitä sä haluat kokeilla. Ja varsinkin kun se hajosi aina välillä. Sitten tulee aina sellainen seikkailu, että kauan kestää ja Helsingissä nilsiä kolme päivää. Et sun faija kipakkana äijänä niin oli sellainen loma piele sen takia, että sitten meni joku iskari tai jotain muuta. Että se jonkun nilsiällä se kun se yritti saada se auton kuntoon, että se päästään pois. Joo. Kaikki murjotti, vettä tuli. Joo, mut siis niin sit mä ajattelin, että jossain vaiheessa täytyy niinku siirtyä sit siihen, että, että on joku oma paikka. Ilmeisesti joo. me saadaan nyt joku kysymys. Sieltä tulee live kysymys. Eli teillä on mm -hmm. nyt sit käytännössä kiitoksia Heini. Tässä oli Heini. Kiitos Heini. Tota, noin, niin, toisin sanoen teillä on nyt sitten mökki on niin järkevän matkan päässä. Että ei, ei, tarvi ihan Joo, se on tuolla Hämeessä, niin ei siinä ole kuin, mitä se on, tunti 30 minuuttia. Joo. Tätä semmoista, joo. Mutta ootko se niin kuin mökki jäbä siis? Oon. Tykkäätkö siis olla siellä lantsarit ja Mä haluaisin olla vielä enemmän. Joo. Niin kaataa puita ja niin näin. Mut kun mulla on just se, että kun mulla on ollut uratykki vanhemmat, niin mulla on ole sellaista, Mulla olisi sellaista kokemusta, että Faija rakensi talon tyyppisesti, et osaa niin mm. tehdä tällaisia kaikkia. Et kyllä mä propun saan seinää ja, ja jotain muuta, mutta että, et kyllä pitäisi niinku en, enemmän. niinku, mä, joudun aina aloittaa se ihan alusta. Joo. Et sen takia siinä saattaa kestää sitä vähän pidempään. Mutta sen se verran rakensi. vielä, kun tuota, mainitsit ura tykki vanhemmat, niin, mitä sun äiti, puhuttiin sun isästä Joo, paljon, siis mitä sun äiti Joo, siis hän oli äh, Ylellä, teki siis näitä legendaarisia video, mitä oli hukkaputkea ja ei muuta paini ystäviä ja velipuolikuuta muistaakseni ja Oho. hymyhuulia ja Siinä lapilainen lintuja, jota mä, mä joo. Kerran Seitsemän joo. Niin se, se, sitä se teki silloin. Ja mä, mä, pääsin joskus katsoa, mä olin jossain koulun tietissä, niin mä pääsin katsoa, kun ne kuvasi niitä. Sen mä muistan, että Kivisen Mikon kanssa ne kuvasi sen yhden semmoisen, muistatko sketsin, että mulla on niin alaston olo? Muistan. <lipykset> niin tota, <lipykset> siis Mikko Kivinen on aina nakunassa julkisella paikalla. <lipykset> <päivän, lipykset> Joo, Joka jo. siihen <lipykset> kai, siis en tiedä oliko se mitään muuta konseptia. Mutta <lipykset> Mut hieno siis sketsi. Niin se oli tota jotenkin, kuvattiin jäähallis-lätkämatsissa. tämä alaston olos Ja jotenkin siinä oli joku tullut eteen jotenkin maali tullut tai jotain, niin ne joutui kuvaa se uudelleen silleen seuraavana päivänä, kun ne luuli, että siinä on ne huomasi vasta jälkikäteen. Tätä ei voi käyttää. Joo, Jotakin Se on jotenkin silleen, että se kivelä, että mikä siinä e, on, kun on jotenkin ei, niin. niin alaston mutta siis, okei, tätä mä en tiedä. Joo, eli, eli siis... Hän teki niitä. Ja, ja, tota, ja si, sitä kautta niin kuin, mä oon nähnyt sitä maailmaa. Ja kyllä mä oon teininä sit huutanut joskus niille, että mä en ainakaan mene yle, että se on niin vihovia. -viho. Mä oon niin, niin <coughs> paljon kuunnellut näitä tarinoita, mutta sit, sit jotenkin vaan se. Ja siis, ihminen, musta piti tulla muusikko. Joo. Ja. ja mä treenasin ihan tosissaan niin sitä. Mä en ollut koskaan niinku oikeastikaan hyvä, mutta mulla oli saanut joku ihme haave siitä. Sitten mä vähän aikaa olin humppamuusikkona, jossa häitä kierrettiin. Ja sitten mä tajusin, että Suomi on aika iso maa. Joo. Ja sitten muutaman niinku, kympin takia lähtee ajaa jonnekin hevokuuseen ja soittaa kovereita ja tulla takaisin. Niin, niin tota, sit Mitä sit, sä soitit? siis? mä soitin kitaraa. Ja, ja, siis mun vanhin poika on nyt aloittanut. jos se, se tykkää sit hulluna. Ja silloin mun kaikki vanhat kamat käytössä edelleen. En oo no. myynyt niitä. Mut joka tapauksessa. Niin, niin tota, mut sitten mä ajaudun siltä tieltä vähän pois. No miten, käydään mulla on tässä yleisiä kysymyksiä, Aha, mutta hyvä, että ei ensinnäkään sun äidistä puhuttu aikaisemmin, koska mulla olisi lähtenyt ihan käsistä toi, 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 toi hän on siis ihminen, joka teki peteliukseen ja lappaa. Joo, ja, siis töitä. Mä, se sen mä muistan, ja sen mä muistan siis, että ne on ollut, olisiko se ollut, että se oli, ei kun Aaken kanssa se teki silloin, että ne, ne ei sano mitään tehtyä aamupäivän aikana, kun niillä oli hepuli päällä. Ja koko se, mä muistan vaan sen, että koko ohjaamo nauraa. Joo. Ja ne ei niinku saa kukaan tehtyä mitään, koska niillä on niinku keskenään niin hauskaa. Niin silloin mä muistan paneelin merkille, että tämä on kyllä aika makea duuni. Että niin. joku tekee tätä, että ne saa vaan nauraa tätä hommaa. Kyllä. Et, et tota, ja silloinhan oli verkkasempi aika, siis. että et se ei ollut niin hektistä kuin nykyään. Hmm. Mä oon joskus kysynyt sitä mun faijalta, että miten se oli mahdollista, että piditte jonkun tauon työssä joskus, että kävitte kymmenen kysymystä kahvikupin ääressä. se oli vähän aikaa, että Ile, niin me saatettiin odottaa nauhoja Kaleva-kisoista. Mä olisin, niin, mitä sitten? Niin, niin ne tuli lentokoneella. Juuri <laughs> niin, näin. että, et elämässä tuli sellaisia Joo. hetkiä, joissa pystyt ottaa easy välillä. Joo. Et nythän se on niin, että pannaan failina ja se piti olla eilen leikattuna. Tämä just. Et se, et tämä, se on, tämä on tämä rytmi menee hurjaksi. Joo. Kyllä se on meille oikeasti. en niin, mä sano, että välttämättä tarvii enää mennä siihen aikaan, kun tulee lentokoneella tavara. Mutta välillä mä mietin, mihin tämä kaikki meidät niin, vie. ja sitten kun me tiedetään kuitenkin komika, ja, ja huumorikin tekijänä se, että, että se hauski juttuhan tulee silloin, kun sä hengaat jossain porukassa ja sitten tapahtuu jotain, että sulla on materiaalia. Niin. Että siellä toimistossa ja toimituksissa tapahtuu asioita ja niin kuin näin poispäin. Mutta kerro hei nyt ne kysymykset. Otetaanko kysymyksiä? Otetaan. Katsotaan. Kyllä varmaan neihin jos suht lyhyesti, niin pitää käydä nämä kaikki läpi. No on nyt siis tullut sekä TikTokin kautta että tuolta äh, live-yleisöltä. Tämä on varmaan, meillä varmaan molemmin sama vastaus. Ketä ihailet? tai no näitä on monia. Niitä on niinku ihan sikamonia. Uh, ketäs kaikki mä ihailen? Tota, no, no Jordan. Niin, tää on varmaan so, vielä ainakin so, yhteinen. So, mä, mä luulen, että mä oon joskus kuullut siitä, että et ei, et, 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 et on olemassa niin sanottu uh, bed, bedroom dream. Eli mitä sä oot pikkupoikana laittanut seinälle, niin niitä samoja asioita niin sä kaipaat edelleen. Make sense. <laughs> niin. että et, et Se näkyy esimerkiksi edelleen siinä, että vaikka Ferrari Testarossa, niin sen hinta, siis se auto, ja ne autot on super vanhoja, niin niiden hinnat ei ole laskenut. Kun nämä miljardöörit, kun ne saa niin rahaa, niin ne ei välttämättä ostaa sitä uutta, vaan niiden pitää saada se testarossa, mikä näkyy pikkupoikana huoneessa. Jep. Tai niin Anssi Anssi on Kelan Pontiac Transam. Näin just, näin, just näin, niin se Tollehan se varmaan onkin. Joo. Niin kyllä siellä on, niin mä muistan ikuisesti sen yhden taulu, mikä mulla oli, mitä mä tuijotin aina ennen nukkumaan menoa. No meillä on ihan tismalleen samassa Joo, kyllä, se, kyllä se, se, varmaan sitten. Tota, onko viiden maailmassa jotain siis, kun mä tiedän, että sä myöskin katsot paljon jenkkikamaa ja muuta, onko joku semmonen radiomaailmassa, TV-maailmassa, stand-up-maailmassa jossain sulla? M a, siis niin, siis tällaista Kyllä mä ihailen kaikki, jotka tavallaan ylittää rajoja ja sanoo sellaisia asioita, mitä ei saisi sanoa. Kyllä mä tykkään Bill Burrista ihan sikana, mä tykkään Jim Jeffriesistä ihan sairaasti stand-up-maailmassa. Mä tykkään kevyemmistäkin tyypeistä, mutta mun mielestä se on vähän sama, että niitä, niitä ei tarvitse ottaa niin vakavasti. Joo. Että, että mä, mä, oon enemmän sitä koulukuntaa. Sitten mulla on yksi sellainen kokemus, kyllä, mä en tiedä muistatteko, mutta siis mulla on yksi ihminen, jota mä fanitan yli kaiken, on siis, joka, joka tavallaan pelasti mun teiniään, oli semmoinen kuin Ray Cokes, mä en tiedä, katoitko, se koskaan MTVlle. MTV, se ne harmaa Joo, äijä. joka teki Most Wanted-nimistä ohjelmaa, jonka mä katsoin siis joka päivä. Joo, mutta mä, mä katsoin aina, ää. se alkoi yhdeltä toista, nyt tämä menee niin vanhojen muisteluksi. Mutta sitten oli hassua, että, että, että maailma menee niin, että, että tuli covid. Sitten se Ray Cox rupesi yhtäkkiä tekemään Insta-live. Niin se, se, on ollut teillä tietämättömillä. Ja, ja sitten se on julkaissut sen kirjan, kun mä oon Most Wanted Life. Ja mä luin sen, mä tilasin sen jostain, kun sitä ei saanut mistään. Ja... Mä joskus laitoin vaan Twitteriin että hei, olipa mielenkiintoinen kirja, että mitä siinä tapahtui. Ja se tavallaan mestattiin siinä. MTV-jutus, kun, kun se, se palo käämi jossain yhdellä keikalla ja se niinku tavallaan se jäävä. Mutta tota, sitten se teki insta ja se on nyt tavallaan tulossa takaisin ja musta jotenkin edelleen hauska katsoa sitä. Ja sitten mä pääsin sen kanssa juttelemaan siinä insta niin se oli mulle kova. kova. juttu. koska mä oon samanaikaisesti 15-vuotias pikkukundi niin. ja sitten mä oon, niinku sen kanssa heitä hetulaa. Mulla on nippu tarjoa kysymyksiä, mä vielä sitten Ray Cokesta pakko Kysyt, Oliko se säilössä siihen, jotenkin se Ai. Sama joo, joo, se okay. ja, puhui, okay. ja se oli ensimmäinen joka puhui kameroille ja, ja. joka teki sen niin kuin ennen paljon ennen kuin sitä tehtiin kaikkea muuta, se oli aika edelläkin siinä suhteessa. No sitten Ile. Mm. Mikä elämässä on parasta? Moottoripyörä. <laughs> Totta, otan takaisin ne kaikki hetket kun en halunnut mennä ottamaan päiväunia lapsena. lapseda. <laughs> on aika mage juttu. Pulahdus avantoon on aika hieno juttu. Mä aika low maintenance. Mä tykkään kaikista tosi pikkuasioista. Ja mitä vanhemmaksi tulee, niin jotenkin tuntuu, että siinä joo, on vähän... tuoksu on aika siisti. <lopuha> se, se on hyvä setti. <lopuha> joo. <lopuha> se on se jämä joka alepas nuuhkii sen joo, joo, joo. Sitten semmoinen kumirouheentuva... <lopuha> joo, joo, Okei, eli seuraava <lopuha> kysymys. Tuottaja huutaa, eikö hei, mulkkukorva <lopuha> Mikä työssäsi on parasta? <lopuha> Jos mä saan tehdä sellaista... E et siis, siinä on paljon improvisaatiovaraa, mutta siitä mä tykkään. Siis siitä jännityksestä, mitä tässä tapahtuu. Mä tykkään paljon nappeja. Mitä tässä tapahtuu? Mitä, tosta, tosta? mitä? Joo. Se on musta kiva. Ja, ja se, semmoista, että se ei ole liian strukturoitua, että mä saan lennellä menemään ja katsoa. Ja sen takia mä tykkään maskerista. Siinä on pitkin pätkin. josta suurin osa leikataan pois, mutta että niin. Mutta sitä tehdään myös sille paikalla olevalle yleisölle. Joo. Niin ja että. siinä oletkin tosi hyvä, koska se on sama aikaa sitä liven tekemistä ja sille yleisölle. Ee, mikä on lempi kesätekeminen? Äh, no siis kaikkina muina. Siis mä tykkään leikkaa nurmikkoa. Mä oon ihan forest Camp siinä hommassa. Eikö teillä sellaista? Joo, automaattileikkuria joo mulla, on mulla on sellainen päältä ajettava. A, sulla on sellainen? Joo. Ja, ja, siinä jotenkin. Onko sun sellainen cup holder siinä? On. on oh, vaan no. silleen ihan hilpili. Joo, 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 mä oh, ihan, myös. joo no ei sitä ei ole vielä, mutta, mutta mulla on kyllä Stetsoni semmoinen. Joo. Mökki <laughs> Stetsoni. Marja sanoo aina välillä, että voit sä laittaa edes painan, kun sä ajat tuon nurmikon sille. <laughs> sä menet kalsareissa ajan nurmikon. Onhan se nyt hieno. Kroksit jalassa. On, tos, on tos jotain, että joo. nyt mä oon vapaa. se on. Sitähän siinä on haetaan. Silleen. No, sitten kun lapset on mennyt nukkuun, niin siinä saavassa asussa vähän kokeilla trampoliini. Niin Kyllä. On... Tämä on muuten vaikea kysymys, no. tai mistä mä tiedän, ehkä se on suora vastaus. Onko jotain, mitä tekisit urallasi toisin? Koska kyllähän me kaikilla on jotain asioita, mutta niitä on nopeasti joskus vaikea muistaa tällä. Onko heti tuleeksi mieleen joku? Ah. Joo, ja sitten sit jälkikäteen mä oon miettinyt usein just sellaiset, että se olisi pitänyt tehdä näin, ja hittu tehnyt noin, ja se olisi pitänyt ymmärtää tehdä silloin näin. Että kyllä, mä, kyllä, mä, tekisin eri tavalla joitain asioita. Liittyy ehkä jokin UMK-juontoihin joskus aikoina. Minusta musta on hienoa, kun Elias Koskimies tuottaja on saanut sen lentämään isommin. Että silloin se tehtiin aika jäykästi ja, Joo. ja tota, niin juontokorttihommina. Niin mä jotenkin niin, niin tavallaan tuosta yksittäisestä. Niin, mutta tässä, duunissa on vähän se, että se kestää tosi pitkään, että uskaltaa päästä irti. Jotenkin, et en mä tiedä, olisiko me vieläkään päästä niin kaikista asioista irti. Mm. Et, sit, et, et on vaan. se kestää mulla ihan luvattomaksi. Jotkut tajuu se paljon aikaisemmin, että uskaltaa Joo. olla. Eikä yritä mitään. Joo. Koska sitten sit jos se pystyy tehdä, tota, se, että se ei tekisi sitä niin jotenkin jäykästi. Mm -hmm. noit mä mietin. Mut sitten on ollut sellaisiakin tilanteita, missä mä oon vaan lirissä. Niin kuin yksi Emma Kaalan juonto. Meillä oli semmoset isot screenit. Sit joka ikinen juonto perustui semmoiseen, että niistä screeneen, että, siinä näkyy aina pää ihmisestä. Sit sen screeni piti olla sellainen, että siihen heijastetaan vaikka, että se on gorilla. Mutta siinä näkyy niin ihmisen pää ja se tulee näin. Se oli tämmöinen ihan uusi teknologia. Ja, ja tota, sit kaikki kirjoitettiin sen ympärillä ja se koko homma, homma tajuttiin sitten päivää ennen, että se ei toimi se, Juu. se vehje. Ja sitten sit, niinku, sit me kirjoitettiin se yö uudelleen vitsejä erilaisia, niinku, vaan että selvitään siitä seuraavasta päivästä. Emma et, et, Niin, et, siis, et se oli tuollainen tilanne. Joo. Ja ei sille silloin maahan mitään. Sitten sä vaan yrität. Ja, se, ja sit su, se on varmaan surullisen kuuluisa, että jos mä nyt katsoisin sitä, niin ei se varmaan kummonen ollut se. Niin. se että et, ihan persilleenhän se varmaan meni. Niin, Jälkeen, tai ehkä ei, mutta se ei ollut kovinkaan mielenkiintoinen varmaan. Niin. Se, että, että, mulla tulee Venla Gaala oma omaluralmielle uralla mieleen Venlagaalla, missä on TV-alan yleisö. Ja. Sä tulet ensimmäiseen juontoon. Mä, mä olin ensimmäistä kertaa itse se oli prompteri silloin. Ja. Mä en ollut koskaan aiemmin juontanut prompterille. Ja. Eli se, mistä luetaan Joo, sitten tekstejä ja näin. Ja tota Elina Kottosen kanssa juonettiin tullaan eka juontoa, tunnarit, se on juontaja, tulee jännittää helvetisti. Sä näet siinä kaikki TV-alan vaikuttajat suoraan eturivissä. Ja. Sitten sä mietit, hyvää iltaa, se prompteri on väärässä paikassa, se teksti on ihan väärässä paikassa. Ja sitten siinä kohtaa rupeaa, niinku, että miten tämä menikään, mitä tässä tapahtuu. Mutta sitten kun jälkeenpäin katsoo, mä oon vähän sama kuin, että jos sulla on sellainen fiilis, että olitpa jossain kohtaa jotenkin jäykkä niin. tai jotain, niin että sitten kuitenkaan ollut, kun sitä katsoo jälkeenpäin. Et se on vähän niin omakin fiilis. Niinpä. Jotenkin sitä vaan sitten selvii. Ja... Joo, mutta se on kyllä ihan hirveä, katsoa siis ylipäätään mitä on omia tekemisiä. Niin. Ja tuossa että... UMKssa, niin sähän on ollut siis silloin ihan alkuvaiheessa, joo, on se on se oli tavallaan silloin... eri ohjelmakin joo, nykyään. ja se oli semmoinen niinku nälkävuoden pituinen, kun niitä valittiin. Mutta kyllä se tuli sitten Krista Siegfrieds ja se soft engine, et, et, et niin, silloin, ne oli joo. aika hyviä kyllä. Et, en mä siis, siinä mielessä se toimii ihan kivasti sekin. Hei, nyt mun on ihan pakko kysyä. No. Mulla on tämmöinen ihmeellinen, että mä muistan jotain aivan uskomattomia asioita, mutta olit sä tekemässä sitä sellaista, jotain jouluohjelmaa, missä oli peltsi? Oli. Missä oli Ville Nieminen joo. olemassa? Joo. Joo, todennäköisesti on ollut. Jos. Koska sä teit silloin peltsin kanssa Joo. Tota, pitkä Joo, me tehtiin aamu ensin. Se oli joku ihan sekopäinen, tuolla jossain 2006 S jotain tällaista. Joo. Ja jääkiekko Ville Nieminen laulaa, niin kun hän saa laulaa, niin hän laulaa joku tip Se varmaan löytyy se pätkä jostain. jostain se oli niin kuin jouluaaton Joo, nämä oli niitä tuotantoja, mitkä Varmasti. jos mä joskus Suomen Pankin johtoon, niin se kaivetaan esiin todennäköisesti mun paras tuotanto ikinä. No vi hetki urallasi, jos yksi pitää nostaa. yksi pitää nostaa. Se ei liity siihen ohjelmaan, ja se ei liity mitenkään siihen, että olisiko se ollut suosituin, mitä mä olen koskaan tehnyt, mutta mä muistan lapsuudesta sellaisen niin kuin hetken, että oli kaksi asiaa, mitä mä äh, katsoin kahdella eri kielellä. Toinen niistä oli Sportsmagasinet, jossa oli Kai Kunnassa, se tuli kakkoset, se oli aivan loistava urheilu. Oli, oli. TV4, vai, vai mikä, eikö se tuli, niin kuin, ei, kun se, tuli, niin kuin, niin. se oli siis ihan normi, ihan, normi kanavalta. Ja toinen oli Ranskan TV, tuli perjantaisin Fort Boyard ja, mä Joo, Joo. ja mä fillaroin aina himaa, että mä pääsen perjantain Fort Boyerin ääreen, niin siitä suora leikkaus siihen, että mä olisin keskellä sitä Saamarin linnaketta, ja sanotaan, että 10 sekuntia, 9, 9, 8, sitten 5, ja sitten sit, ja sit se lähtee se show, niin siinä on niinku semmoinen, että miten helvetissä on käynyt niin, että mä oon siellä kotisohvalla samanaikaisesti, ja nyt mä seison tässä. Ja niinku, toi on hieno. Niin, että se oli siis sellainen, että vaikka se ei ole, varmaankaan parasta, mitä mä oon koskaan tehnyt, mutta musta se oli siis ohjelmanakin ihan toimiva ja hyvä, mutta siis, siis se, että et vaan se hetki oli niin jotenkin maaginen, että et et, miten on mahdollista, että et on päätynyt siihen. Tämä on hauska, kun tälleen kuuntelee, niin mä en osaa sanoa omalta uralta, mutta nyt kun mä kuuntelin sua, niin joo. nyt mä pystyn vähän samasta asiasta no. ammentaan. Mikä? Mähän larppasin vuoden verran tällaista niin mediajohtajaa. Mä vastasin maikkarilla joo. jääkiekosta. Ai niin olitkin joskus Ja, ja joo. tota, tiedätkö kutsuverspassit kaulassa ja punaviinilasit ja viisastelen ja olen älykäs. Joo, mitä joo. E e no kun just en ollut, <laughs> ei ole, ei ole mulla Sanotaan näin, se, se kävi, vaimo oli sitä mieltä, että mun ihon väri muuttui ja ostin <laughs> samettihousut ja slipoveri ja kaikki meni, kaikki meni sen vuoden aikana. Mutta tuota, <laughs> jo, jo. mä oon tilanteessa, jossa Hartwall Areenalla minä isännöin Maikkarin aitiota. Se on hienoa illallista, jossa on siis silloinen toimitusjohtaja Pekka Karhuvaa, Keijo Keke Ruusbergi, ja sitten cool. sen oli saksalainen, toi Sch... Sauerland, joo. niin sen tallin Kalle Sauerland, eli omistaja. Kova. Ja sitten mä, <laughs> Sä... niin silloin mä muistan miettineen, että onko toi Keijo Roosberg, kenen kanssa mä heitän tässä järryä. <laughs> niin. Niin. Se oli niinku kova juttu. Joo, joo, mä ymmärrän ton. Minkä neuvon antaisit nuoremmalle itsellesi? muutama? No tää on aina se, siis näitä on tällaisia naistelle, niin laita se Linnan lampeen, niin yksi play voi parempaa piilaa. Silleen, että äiti löydä sitä. Se on ainakin yksi. Äh, mut... Hetkinen, Linda oli melko var... myöhään vasta. Niin ja oli, Playboy. se oli, se oli, oli, se... mä olin aika mies, mutta silti <laughs> ehkä, Totta mitähän mä antaisin. Ehkä jotenkin silleen, että sitä, mä olin hirveän huolissaan silloin joskus aikoina, että mitähän tästä kaikesta tulee. Ehkä, mutta kun se on just se, että jos sä menet takaisin kaksikymppiseksi, niin sit saisit taas ehkä huolissa, se, se ei, ei muuttuisi siitä mihinkään, se kuuluu siihen aikakauteen jotenkin olla huolissaan. Ehkä, ehkä, jotkut on ja jotkut just ei. Niin. Mä, oon vähän huolestuja myös. Joo. Ja mun ehkä oma neuvo itselleni olisi varmaankin se, että relaa niin itselleni. Joo. Ja mä veikkaan, että mä tuun antaa myös 60 40 alkille saman. No, no, todennäköisesti. Mutta aina voisi relaa vähän enemmän. Joo, ja matkustaa ehkä vähän. Mä tein muutamia intereille ja ne oli jotenkin kivoja. Joo. Mutta sitä pitäisi tehdä enemmän. No nyt tulee vielä yksi no. naistelehti. Täällä on kolme kysymystä taas Jossas Hyvä. Mikä on kaikista ihaninta sun vaimossa? Se on kyllä sairaan hauska mimmi. Siis aivan Siis, siis jengi välillä unohtaa, mutta siis hän teki tota radion aamuohjelmaa. Ja se oli nerokkaan hauska siinä. Se oli niin. tosi hauska. Siis... siis et se, et nyt kun se tekee erilaisia ohjelmia, niin siitä tulee tietynlainen mielikuva ja hintikka tehtiin lapsiperheasia ja niin kuin näin poispäin, mutta se on edelleen silloin niin komiikka tai jo silloin kun se pääsee irti, niin se on aika hauska tyyppi. Et se on niin kuin, mua naurattaa edelleen ja sen kanssa on hauska olla. Niin kuin, noin on noita asioita. Mutta sitten onhan tässä niin kuin koko ajan vaikeaa ja kaikki tsemppaa joka suuntaan, mutta siinä on paljon tuommoisia asioita. Sitten se osa se, se, mikä siinä on hienoa, että se ei koskaan ollut sellainen, että se syyllistä tai nalkuttaisi mulle mistään. Että se, joo. Mikä on mun Antaa riitos, sun olla sellainen kuin että se ei ole, sille ei ole tällaista niin muutoksen tarvetta koskaan. Että se, totta kai mä saan niin kehityskeskustelua aina välillä, kuka meistä ei, mutta, <laughs> mutta, mutta noin muuten ei niin ole sellaista, että minä muutan hänet. <laughs> niin sellaista tarvetta ei ollut, mistä, mistä, mä oon aina ollut tosi kiitollinen. Okay. Mikä se, oli se mikä on kaikkein ihanin? Niin, tuo. Toi, musta oli toi hauskus hauskuus, oli ihan hyvä no. Mutta siis minkä tyyppisiä asioita kehityskeskustelussa käydään läpi? No, mä, niin kuin, mä, oon vähän semmoinen, että tai että välillä pitäisi olla jo, jotain, tehdä paremmin ja kaikkihan me ollaan sellaisia. Me Mehän ollaan jossain määrin sellaista niin kuin muovailuvahan, mistä pitää sitten jotenkin muovata, mutta ei, aika vähän sellaista on ollut kyllä, että pitäisi lähteä muuttumaan ihan hirveästi. Mutta kai, kai siinä on aina välillä jotenkin. Ja kyllä mä välillä sanon vähän liian ankarasti. Ja Joo. kyllä mä sanon välillä lapsi suhteessa, niin, niin tota, mä saatan sanoa vähän liian tiukasti jostain pikkua Mutta se johtuu siitä, että mut on kasvattanut mies, joka on, on jonka on kasvattanut ammattisotilas. Että sieltä se jostain tulee. Että kyllä näitä on pitänyt käydä läpi jossain vaiheessa aika voimakkaasti. Sut on kasvattanut ammattisotilas. Niin, on Fajan kasvattanut ammattisotilas ja sit se on kasvattanut mut ja se oli niin, siis hyvin ja niin. se, kaksi kertaa viikossa siivottiin oma huone ja joo. kaikki rivissä ja se, näin. Joo. Mutta en mä tiedä, ehkä mä oon vähän lungempi kuitenkin nyt. No öö, joo, toi onkin hyvä kysymys vikaksi. Nyt tulee tota, tää lukee täällä kortissa, mä en ole keksinyt tätä itse. Hyvä lempimuisto Akin podista. Nyt tässä on tietysti olettama, että sä oot kuunnellut joskus tätä ohjelmaa. Yksi hienoimmista on se, että siis, anteeksi, äh, mä nostan siis, mä itäkin välillä valkoisia housuja. <laughs> <coughs> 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 mutta se, mut että sä, sä, tota, laitat ne valkoiset housut, koska sun pitää aina miettiä se, että mihin sä oot laittamassa valkoisia housuja. Mäkin samalla rahalla ohjelmassa pidin. <coughs> että et sitten ei voi istua mihinkään, niin sulla just sattuu olla sellainen kahvikuppi, joka ja vähän puhtaa. vuotaa, <coughs> niin se on, se on Se oli hauska, mutta siis ei, sun on siis hauska keskustella aina. Ja, ja tota, me, meitä yhdistää moni asia, Michael Jordanin lisäksi myöskin jalkapallofanitus. Ja, Kyllä. Ja tota, me ollaan molemmat Manchester Unitedin kannattajia, Eks niin? Niin tota, minkä takia se muuten oot Manchester Unitedin kannattaja? koska... Nurmierven <coughs> alasteen <coughs> koulun vahtimestari Jouni antoi mulle Manchester Unitedin viirin vuonna 1991, kun mä olin kuudennella. Ihan sika hyvä. <laughs> niin ja kun, siitä se lähti. Siitä se lähti. Koska jos si sä si- tarpeeksi taakse, niin mä väitän, että kellään ei ole yhtään sen parempaa tarinaa, miksi se kannattaa Chicago Black Hawksia, Koska silloin, kun oli kiva niin, ja mutta sen... toin pienestä se tulee. Mm. Ja, ja sit se, että mun faija oli siis kauhean Liverpoolin mies. Aani niin sit. Mut kun, kun toihan on. on sit aikajaksoa, kun sä oot Manu-mies niin sä just tiedät, että Alex Ferguson tuli 86. Kyllä. Eli Manuhan ei ollut mikään ihan kuningasienkin 80-luvun lopulla. Alkoa. Ei niin ollut. Niin mähän hyppäsin kelkkaa just silloin, kun tuli Erik kantona kantona ja näin. kumppanit. Se ja alkoi siihen. se nousu. Tuli Class of 75, Beckhamit Joo. ja Scoussit ja muut, niin mä pääsin hyvässä vaiheessa. Mikä sun tarina on? No, Ryan Giggs. Giggs no niin, Wiggs. Walesin Joo. kikkara pää siellä. Ja mieletön vasenlaita. Oli että se kova. Niin kuin, siis ihan järjetön, niin si sitä kautta sitten. Ja sitten totta kai siis se koko 90-luvun huuma ja niin kuin sitä kautta. Että, että sille se on. Mistä tullaankin siihen, että, että meillähän on, totta kai tätä podia voi kuunnella, koska haluaa, mutta hän on Champions league finaali. Kyllä, ja sitten on siinä nyt kolmas. No vähän pelottaa jopa City niin kuin kannattajien puolesta siis. Mietin mikä nippu. Mm. De Bruyne, Maares, mm. Haaland, kaikki siinä niin kuin jengissä. Se on ihan järjetön nippu porukkaa. Siis on eittämättä maailman paras jalkapallojoukko. Oh. Mutta. Ja viikko sitten oli just muuten FA Cupin finaali. Niin. ja, tota, ja siis pakko sanoa, että onhan se nyt annettu lautaselle, että joko se päättyy 4050. 0 5 0 saman tien ihan niin kuin läpi juttu. Tai Inter tekee alussa yhden maalin ja puolustaa se homma koti. Pelaa niin sanotusti italialaisilta. Mm. Mutta ei, tuota, ei voi tätä mä oon miettinyt. Mä sanon vaan, tämän. varmaan moni tunnistaa Haalandin, eli tämä uusi mm. ihme hyökkäjä, joka takoo maaleja kuin niinku liuku hiinalta. Se on jännä juttu, kun on se, on se koris, mm. on se sitten fudis, on se lätkä, niin ne lajit tarvii globaalisti aina jonkun sellaisen kasvon. Okei, Fudiksessa on ollut Messi ja Ronaldo samaan aikaan. Se on poikkeuksellista. Mutta aina tarvitaan se joku Wayne Gretzky tai Michael Jordan tai kuka vaan. Ja nyt kun on spekuloitu sitä, että Ronaldo alkaa olemaan niin Saudi-kaveri ja Messi on saudeissa ja tavallaan urat on niin kuin Furby, niin. niin kuinka ollakaan? Juuri siihen saumaan tulee tollainen ukko. Niin. Onhan se koko jalkapallo markkinalle globaalisti ihan mieletön juttu. On se, on se hyvä juttu. Ja miten pitkään sitä on kuitenkin kasvatettu, että se... Haalandkin oli siellä, muistaakseni, eikö se ollut Salzburgissa ensin, sitten meni siitä Dortmundiin. Ja se kun se meni Dortmundiin, puhuttiin jo, että sen pitäisi mennä Real Madridiin tai johonkin Joo. So se, mutta ne kasvatti sitä ihan niin kuin, tosi hienosti. Kasvatti rahapottia, mutta myöskin sitä kypsyyttä, mikä siinä jätkäs on. Että tota, et sittenhän se teki tämän city siirroja ja sitten sieltä varmaan sitten jonkin relluun tai barsaan tai johonkin jonain päivänä. Joku päivä, nuori eli, jätkä vielä. Eli, Mutta siis kyllähän on rahamäärät, mitä ne tienaa heidän järjettömiä, joskus katsoin semmoisesta aplikaa, tai siis se oli joku bbc sivulla oli semmoinen, että pystyy katsoa, että mä tein se silloin joskus yleaikana vielä, että, että jos mun vuosituloilla, ää, niin milloin mun olisi pitänyt alkaa tienaa, että mun olisi yhtä paljon rahaa kuin messillä nyt? Niin muistaakseni se oli 1291 vuonna keskiajalla, olisi yhtä paljon, että se ei siinä ole mitään järkeä. Ja nykyään ne on niin hurjia, että niin. eihän ne ennen vanhaa sitten kuitenkaan jotkut, niin kuin, mitä nyt oli meidän nuoruuden, ruudkullit. Olihan se kova tulonen ukko. Oli mutta on ne rahat mennyt ihan johonkin sfääreihin. Sano, heitä, he, heitä vielä lopputulosveikkaus. City, ää, Inter. 3-1, City voittaa. Tai 4-1, City voittaa. Mä kyllä mä luulen, että ne Okei, okay, ihan selkeästi. Joo, ihan selkeästi. Viimeinen kysymys. No. Mitä tulevaisuuden haaveita tai tavoitteita sulla on? Tämä on hyvä, hyvä, viimeinen kysymys. Tämä on, mm. käsikirjoittaa näköjään meidän live-yleisö jatkossa. Nämä Joo, ehdottomasti siis. Ihan törkeä. Kerrankin, hyvä. kerrankin, tuli hyviä kysymyksiä tässä ohjelmassa. Mikähän mulla olisi tavoitteena? Um, kyllä mä haluaisin, tota, no ensinnäkin mä haluaisin rakentaa yhden mökin. Mutta tällä hetkellä rakentaminen on niin järjettömän kallista. Mutta sitten niinku uralla, niin kyllä mä haluaisin tehdä niin kuin lisää huumoria. Mutta se, mutta se, että miten sitä tekee ja miten niin se... Niin se on vielä vähän pimennossa. Noin tuommoiset paneeliohjelmat ja muut, niin niitä ei oikein, se on vähän niin kuin Furby jossain määrin, ainakin on demand maailmassa. Et, ja sitten se on siirtynyt enemmän tuonne nettiin. Et, et ehkä ehkä se, se juttu on siinä mielessä. Mut et, tota, en mä tiedä. Toi onkin hyvä kysymys. Se on hyvä kysymys. Se on erittäin hyvä kysymys. mut siis joo, jotain ton tyyppistä. Ja sitten oma moottoripyörä jossain vaiheessa. No, se on, se lapsi... on tänä kesänä, mä voin nyt jo sanoa niin. se, Että se on Täs yksi vasta... kaunis päivä, kun siellä on uusi vuoden Instagramissa. U niin. uusi moottoripyörä. Niin. Mut kyllä mä sitä mietin aina välillä, siis silleen, kun mä sammuttelen sitä tonne jonnekin ja kaikkea muuta. Että se joutuu taas treenaamaan vähän tätä hommaa. Mutta on se nyt, on se nyt Mutta ne onkin on just tosi vapauden tunteita, mitä ei joskus ollut. Niin. Se on hieno siellä potan sisään, kuka ei kysy sinulta mitään ja kuka ei halua sinulta mitään. Niin siinä mielessä se on ihan makea. Se on sun oma aika. Se on juuri näin. Et se kuitenkin, siis faktahan on se, että sinä Siinä. Sähän elät ruuhkavuosia. Kyllä, Dads of Anarchy. Dads of Anarchy. Me pitää tehdä sellaiset liivit. mukaan, joo, mukaan. Siinä olisi hieno ohjelmaformaatti, että me lähdettäisiin kiertämään niinku prätkillä maailmaa ja yrittäisiin rakentaa sellaista isämiesten moottoripyöräkerron, joka ei, ei kykene rikoksiin. Mutta... Joo. Niin kuin, Harry kuin Harri Moisio sanoi, että born to be mild. Joo, joo, joo. Se on se meidän niin juttu. Joo. Tota, niin... Pysähtyy vain sellaisiin hyvin ruokapaikkoihin ja syö terveellisesti ja menee aikaisin nukkumaan, mutta muuten ajaa. Tosi kyllä. Pää, pää. Ja vähän ruulee <tortina> <luulia tortina> olla pikkasen enemmän rebel kuin on. Niin, niin. Just näin. Kuulostaa hyvältä. Uudella, suuret kiitokset. Hei, ja onneksi olkoon. Hieno saavutus. Kiitos. Kolme v tätä on nyt tehty ja tuta, niin, mä luulen, että näitä livejä tullaan jatkossakin tekemään. Tämä on ollut tuta, hieno huomata, että yleisö on tullut paikalla ja halunnut tulla. Et yleisö on ollut linjoilla digitaalisesti, mutta siis suuri kiitos, että tulit ja olin kiitos. sanomassa vielä sitä, että samat sanat, mitä aiemmin sanoit minusta, että aina on ollut kiva jutella sun kanssa. No. Kaikkea hyvää kesää, terveisiä vaimolle. Mä kerron, sitten tota... kun mä nään sen. <laughs> Hyvää viikonloppua. Ja kiitos. Kiitos. Yes. kiitos kaikille. Kiitos kaikille katsojille. akilinna Talk Talkshow livet varmasti tulevat saamaan jatkoa. Mä sanon tämän ääneen, niin sitten ne ainakin oikeasti tapahtuu, Se mutta koska näin. ja missä, enpä tiedä. Katsotaan, mutta Mielenkiintoinen syksy tässä tulossa, muun muassa sadas ohjelma näkee päivänvalon tulevana syksynä. Mutta kiitoksia kaikille, ja Podimosta löytyy normaalisti tämä ohjelma jälkikatselussa. Moi moi. Kiitos Aki, mahtavaa. Thanks. Okay. Live